Tadam! Raapodin jakso, en tiedä mikä, numerot on jo unohtuneet, mutta niin kuin näkyy, niin te, jotka katsotte meitä tubesta, niin me ollaan taas Miikan kanssa samalla laidalla. Se tarkoittaa sitä, että meillä on täällä meitä viisaampi vieras. Taas kerran. Tällä kertaa tervetuloa Mikko Kautto, Eläketurvakeskuksen, onko se toimitusjohtaja ihan sellaisenaan. Päävisiiri sieltä ihan huipulta. Joo. No joo. Kuka sä olet ja mistä sä tuut ja mihin sä oot menossa? Me ollaan niin kuin aina oltu näin laiskoja, että me pyydetään meidän vieras esittäytymään ihan itse. Ja mitä tekee Eläketurvakeskus? Joo, sekin vielä. Okei, no nyt tuli jo monta kysymystä. Mikko Kautto siis, ja mä oon valtiotieteilijä. Tohtorin tutkinnon siellä 2000-luvun alussa tehnyt pohjoismaisten hyvinvointivaltioiden kehityksestä, erityisesti sillä ajatuksella, että mitä tapahtui lamavuosina Suomessa ja Ruotsissa versus Tanska ja Norja. Ja sitten oli tämmöinen laaja vertailu muihinkin Euroopan maihin. Ja mä oon aina tehnyt töitä taloustieteilijöiden kanssa. Mua on kiinnostanut nämä sosiaaliturvan rakenteet sekä niin kuin etuuksien ja oikeuksien näkökulmasta, että sitten myöskin velvollisuuksien näkökulmasta, eli rahoituksen näkökulmasta. Ja siinä mielessä ehkä poikkeuksellinen sosiologitaustainen tutkija, että mulla on sekä tämä niin kuin oikeudet että velvollisuudet näkökulma aina ollut. Mä oon tehnyt tutkijana töitä useissa paikoissa. Aloittelin aluksi ikään kuin sillä ajatuksella, että voisikohan musta tulla virkamies. Mä olin Kuntaliitossa ja sosiaali- ja terveysministeriössä ja Euroopan yhteisön tämmöisessä työvalintakokeessakin. En tullut valituksi, mut vei sitten tie tutkimuspuolelle tuonne Stakesiin, sosiaali- ja terveysalan tutkimuskeskukseen, jossa vierähtikin sitten jonkun aikaa. Tein tosin keikkoja, mä olin Ruotsissa töissä jonkun aikaa talousneuvoston sihteeristössä parinkin otteeseen, ollut valtioneuvoston kansliassa tekemässä tulevaisuusselontekoa valtioneuvostolle. Ja sitten tuolta 2007 vuoden alusta siirryin Eläketurvakeskukseen tutkimusosaston päälliköksi. Olin siinä hommassa 6 vuotta ja tie vei sitten johtajaksi vähän vaativampaa alueeseen, että oli sekä tutkimustilastot että suunnittelupuoli. Ja on nyt sitten ollut toimitusjohtajana vuodesta 2019 lähtien, eli 5 vuotta just tulee täyteen tuossa toukokuulla. Tämä valinnasta on nyt tasan 5 vuotta suurin piirtein. Jos oltaisiin tiedetty, olisi varmaan kakku ollut täällä odottamassa, että oltaisiin voitu juhlia tätä 5-vuotis taivalta tässä yhdessä, mutta... No joo, mutta tämähän on yhtä juhlaa, että voi olla täällä näin teidän kanssa tätä juhlistamassa. Mikä sitten on Eläketurvakeskus? Niin mä luulen, että suurin osa yleisöstä, jotka tuntee tai tunnistaa sana Eläketurvakeskus, tuntee meidät meidän tutkimusten, tilastojen ja vaikutusarvioiden kautta. Meillä on suurin piirtein 300 hengen henkilöstö, josta kuitenkin vain noin 50 tekee tätä tutkimustilasto, suunnittelu, vakuutusmatemaattista työtä, ennustelaskentatyötä. Eli suurin osa meidän henkilöstöstä tekee ihan muita asioita. Meillä on rooli tässä hajautetussa työeläkejärjestelmässä, jossa on eri toimijoita, yksityisiä työeläkeyhtiöitä, säätiöitä, kassoja, julkisia eläkelaitoksia, niistä tunnetuin Keva. Niin tämän kokonaisuuden meidän roolimme on olla siellä, niin kuin historiassa sanottiin, keskuselin. Eli se paikka, joka aikanaan keräsi kaikki rekisteritiedot tehdyistä töistä, työsuhteista, ansioista, maksetuista eläkkeistä, niin että jossain paikassa oli se koottu tieto. Mutta tänä päivänä me tuotetaan sitten yhteisiä palveluita, eli sen tyyppisiä palveluita, joita ei ole järkeä tehdä näissä kaikissa eri putiikeissa niin kuin erikseen pienenä, vaan haetaan sitten sitä niin kuin skaalaetua tuottamalla jotkut palvelut yhdessä paikassa. Esimerkiksi vakuuttamisen valvonta, ulkomaan eläkkeiden hakeminen, jos olette joskus ollut töissä ulkomailla ja jätätte eläkehakemuksen Suomeen, niin siihen ruksitaan, että milloin on ulkomailla ansaittu eläkettä, ja Eläketurvakeskus lähtee hoitamaan tätä puolta sitten sen suomalaisen eläkkeenhakijan puolesta. Eli ottaa luurin käteen soittaa Ruotsiin, että... No käytännössä ei enää, mutta aikaisemmin varmaan joo, kyllä. Silloin liikkupaperipostia ja puhelimet soi, mutta tänä päivänä se on niin kuin sähköisiä järjestelmiä, joita meillä on tietysti käytössä koko Euroopan laajuisessa sosiaaliturvaliikenteessä. Aikamoinen systeemi muuten.
Varmasti. Ja sitten tehdään erilaista niin kuin tietojärjestelmäyhteistyötä, kehittämistä ja tämän tyyppistä. Vau, musta tuntuu, että nyt kerrankin on oikea mies paikallaan, kun meitä tällaisia rahapodilaisia, niin on tässä varmaan sen 10 vuotta mietityttänyt vähän niin kuin nämä meidän Suomen eläkejärjestelmät ja kun eri osapuolia kuuntelee, niin näkemykset on aina hyvin erilaiset. Et siinä mielessä mä oon todella iloinen, että sä oot täällä tänään. Kiitos siitä. Mutta jos me mennään sitten Suoraan syvään päätyyn. Lähdetään siitä esimerkiksi kysymys, että meillä on kerrottu, että tämän Suomen, sä puhuit hajautetusta eläkejärjestelmästä, tämän tuntee 10 henkilöä. Mä epäilen, että sä oot yksi heistä ja me ollaan täällä rohkeasti väitetty, että mekin ollaan 2 heistä. Nyt tänään puhuttu, että ketkä on ne 7 muuta, jotka tuntee tämän Suomen eläkejärjestelmän. Pystytkö nimetä sitten vai onko tämä oikeasti näin vaikea selkoinen? No joo, tuntemisessa on varmaan niin kuin tämmöisiä asteeroja, mutta kyllä niitä syviä tuntijoita on totta kai paljon enemmän. Että niitä on työeläkevakuuttajissa, meillä eläketurvakeskuksessa, ministeriöissä, työmarkkinajärjestöissä, poliittisissa puolueissa. Kansalaiset tuntee eläkejärjestelmää verraten hyvin. Oikeasti? Kyllä. Jos me tehdään tämmöistä eläkebarometria vuosittain, jossa kysellään niin kuin kansalaisten perustietoa. Kyllä suomalaiset aika hyvin ymmärtää, niin kuin, että mikä systeemi meillä on, mikä on kansaneläkkeen rooli, mikä on työeläkkeen rooli, mikä on vanhuuseläkeikä, miten ansioista karttuu eläkettä ja näin poispäin. Nyt kun meillä on yksilöllinen vanhuuseläkeikä, ihmiset on ollut totta kai kiinnostuneita siitä, että mikä se mun vanhuuseläkeikä on. Ja ovat meidän sähköisistä palveluista käyneet katsomassa ja laskemassa siellä tämmöisillä laskureilla, eläkeikälaskurilla ja eläkearviolaskurilla, että mikä mun ikä on, paljon mä tuun tienaamaan eläkkeenä ja niin poispäin. Kansainvälisesti eläketietoisuus Suomessa on ihan kohtuullisen hyvä verrattuna moneen muuhun maahan. Se kuulostaa siltä, että kaikki muut tietää kyllä mua enemmän näistä asioista. Joo, mutta se on tavallaan se kysymys, niin kuin, että vakuutetun ja eläkkeensaajan näkökulmasta sulle riittää jotkut tiedot. Ja sitten on tietysti tämä niin kuin konepellin alla oleva masina, joka on niin kuin vakuutusmatemaattista, tilastollista, todennäköisyyslaskentaa, erilaista niin kuin tutkimuksellista, taloustieteellistä, sosiaalitieteellistä ja tilastotieteellistä niin kuin raakaa työtä. No jota ei kaikkien tarvitse tehdä. Niin, onneksi on työjako keksitty. Niin se tarkoittaa sitä, että kansalaiset luottaisivat siihen eläkejärjestelmään, niin niitä ei tarvitse tietää, mitä siellä pellin alla tapahtuu. Mutta nyt sen takia me puhutaan tänään eläkkeistä, on että esimerkiksi valtiontalous, se on kaikki on huomannut, se on kuralla kuin Juha Miedon vatsa tämän pääsiäisen mämmimaratonin jälkeen, jos tämmöinen vertaus sallitaan. No, sallitaan. Ja toinen juttu on se, että myös eläkeuudistusta pukkaa. Ja sen pitäisi valmistua sitten ensi vuoden alkupuolella. Ja ehkä niin kuin päällisin puoli vielä, meillä on suuret ikäluokat jäämässä sinne eläkkeelle ne on jo jäänyt. Ja yhä harvempi pitäisi kustantaa tätä koko himmeliä ja siitä syntyy sellainen pieni huolen tynkä. Tämä on niin kuin sellaista, niin kuin, mikä näkyy ulospäin. Joo. Mutta ehkä lähdettäisiin siitä nykytilanteen kuvauksesta, että pystytkö tiivistämään, millä tavalla tämä Suomen eläkejärjestelmä nyt on laitettu kasaan. Et sä sanoit, että kansalaiset tietää suurin piirtein, miten se on, mutta suurin osa meidän kuulijoista on aika nuoria. Et miten nämä eläkkeet kertyvät ja sitten miten tämä vaikka eläkeikä määräytyy ja eläke määräytyy sitten sen pohjalta, niin jos semmoinen niinku... Joo, tällainen niinku baseline tähän näin, että miltä tämä himmeli näyttää. Niin kuin ihan normaalin kansallisen näkövinkkelistä. Joo, no sanotaan niin kuin nuoren näkökulmasta, säännöt on todella simppelit. Sulla on noin 50 vuoden ikään kuin legi siitä, kun täytät 17 vuotta sinne odotettavissa olevaa vanhuuseläkeikää asti, jona aikana sä voit tienata ja olla työmarkkinoilla. Ja jokaisena vuotena, kun kerrytät ansioita, niin 1,5% siitä ansioiden määrästä lasketaan hyväksi sun tulevaan eläkkeeseen. Ja sitten se on loppujen pelissä yhteenlaskua. 50 vuoden ajalta nämä ansiot ja se 1,5% karttuma, siinä on sun työeläkkeessä. Ja se ei ole niin, että siellä loppupäässä, kun sä tienaat todennäköisesti enemmän kuin alkupäässä, niin että se painottuisi niin kuin sillä tavalla
kasvattaa sitä eläkettä niin kuin suhteellisesti enemmän kuin se niin kuin lineaarinen ynnääminen. No niin, sitten tullaan näihin niin kuin konepellin alla olevia asioita. Totta kai niin kuin joka vuosi täytyy sitten ikään kuin katsoa ikään kuin se ansaitun karttuman arvo. Ja meillä on sellainen kerroin kuin palkkakerroin, jolla tapahtuu tämä niin kuin ansion ikään kuin arvon säilyttäminen silloin, kun ollaan vielä kartuttajana. Ja sitten sen jälkeen, kun siirrytään eläkkeelle, sitten meillä on tämä työeläkeindeksi, joka pitää yllä sitten eläkkeen ostovoimaa siinä eläkkeelläoloaikana. Mutta tämä niin kuin perussääntö on näin simppeli. Ja jos et sä pysty työurallasi itsellesi riittävää eläkettä hankkimaan, niin sitten meillä on Kelan eli verorahoitteinen kansaneläke, joka paikkaa ja antaa sitten jonkun tasoisen peruseläkkeen. Tai jos et saa kansaneläkkeeseen oikeutettu sen takia, että sä oot esimerkiksi muuttanut maahan niin, että sulle ei ole täyttä niin kuin historiaa, niin sit sä saat takuueläkkeen, joka tänä päivänä on jotain 977 €. Se on ikään kuin se meidän minimi siinä tilanteessa, kun ikään kuin rahkeet loppuu, että sä työmarkkinoilla enää voi niin kuin elantoassa ansaita. Tämän jälkeenkin, vanhuuseläkeijän jälkeen, täysi mahdollisuus tehdä töitä, jos huvittaa. Ihmiset voi nostaa eläkkeensä tai jättää sen nostamatta. Jos sä et nosta eläkettä, sä saat lykkäyskorotuksen siihen, ikään kuin kompensaationa siitä, että sä et käytä sitä sun ansaitsemassa eläkepääomaa. Heti silloin, kun sulle tuli se oikeus. Joo, kyllä. Joo, nyt kun se eläkeikä on, sanotaan nyt vaikka parin vuoden päästä 65 vuotta. Jos et sä jää eläkkeelle 65-vuotiaana, vaan jatkat töissä 68-vuotiaaksi, sulla on 3 vuoden lykkäyskorotus. Eli sitten se sun ansaittu eläke on korkeampi, plus sä saat vielä siitä työstä niin kuin sitä lisää etua siihen eläkkeeseen. Tämä on ikään kuin se perussääntö, millä Suomen järjestelmä toimii, että meillä on vaan tämä ansioeläkejärjestelmä ja sitten tämä niin kuin paikkaava kansaneläketakuujärjestelmä. Suomen eläketurva tälleen kokonaiseläketurvan näkökulmasta on tässä mielessä kansainvälisesti ehkä maailman simppelein tai simppeleimmästä päästä. Et vähän poikkeuksia tässä matkalla. No joo, totta kai on niin kuin matkan varrella tehty kaikkea, joka tuo sitten niin kuin se säännö, että mitä eri-ikäisiä niin kuin koskee, mitkä säännöt. Mutta jos niin kuin rakenteena vertailee, niin jos mennään vaikka Ruotsiin, siellä on tämmöinen inkomstpension, siellä on folkpension, garantipension, tilläggspension, tjänstepension ja sitten voi olla jotain vielä ylimääräistä extrapension. Ja eri ihmisillä eri aloilla on erilaiset säännöt, johtuen siitä, että tjänstepensionit, jotka tulee sitten tämmöisenä työmarkkinaperusteisena niin kuin lisäturvana, niillä on eri säännöt sen mukaan, miten siellä työmarkkinapohjaisesti jollakin aloilla on sovittu. Sitten jos mennään jonnekin muihin maihin, niin siellä rupeaa tulemaan sitten kaikkein jännää, että notaareilla ja joillakin muilla porukoilla on ihan omanlaisensa systeemeitä. Ja niillä on yleensä aina historialliset selitykset. Eikö se ole niin, että tämä meidän suomalainen järjestelmä niin on kansainvälisessä vertailussa ihan niin kuin huippuluokkaa? No joo, kansainvälisiä vertailuja, jos tekee niin kuin, ja katsoo, että minkälaisia on tehty, niitä tehdään niin kuin tämmöisessä vakuutusnäkökulmasta. OECD ja EU tekee tietysti omanlaisensa vertailut niin kuin rahoituksen näkökulmasta ja sitten toisaalta eläkkeensaajan tai tulevien eläkkeiden näkökulmasta. Suomi pärjää niissä aika hyvin. Et ei me nyt mikään juhlava maa siis eläkkeiden tasossa olla. Me ollaan niin kuin keskimääräinen maa eläkkeiden tasoa, kun kattelee. Ja sitten rahoitusvertailut on erityisen hankalia johtuen just tästä kokonaiseläketurvan rakenteesta. Et joku OECD ja EU tilastoi niin kuin lakisääteisiä eläkemenoja. Mutta meidän pitäisi oikeasti katsoa niin kuin funktionaalisia ekvivalentteja, eli sitä, että mitä ihmisten täytyy maksaa eläkeoikeudestaan. Niin. Oli se sitten verorahoitteista tai sitten niin kuin lakisääteistä työeläkevakuuttamista tai työmarkkinaperusteista johonkin niin kuin TESin osaksi rakennettua asiaa, joka ei sitten lasketa julkisiin menoihin. Mutta se on kuitenkin niin kuin palkansaajan näkökulmasta kuluerä siinä, missä muutkin. Niin, eli just tämä, että miten paljon menee sisään ja mitä siitä saadaan ulos. Niin, ja tässä suhteessa mä luulen, että mä oon niin kuin tälle
vertailevaa tutkimusta niin kuin sieltä kautta niin kuin tähän eläkealalle tulleena niin kuin aina kiinnostanut, että miten me pystytäänkin maailmalla keksimään niin erilaisia systeemeitä loppujen lopuksi niin kuin samankaltaiseen tarpeeseen, eikö niin? Meillä on niin kuin universaali tarve kaikkialla maailmassa huolehtia jollain lailla niistä ihmisistä, jotka ei enää pysty työmarkkinoilla toimimaan. Tai sitten sanotaan nykyisin, että on laitettu joku ikäraja, jossa on niin kuin katsottu, että tämän jälkeen ei enää kannattaisi tai tulisi toimia työmarkkinoilla. Joo. Et siellä on niin kuin työnantajan näkökulmaa ikään kuin missä vaiheessa pitäisi jo päästä eroon. Joo. Tai jotain tuottavuuden hidastumisen näkökulmaa tai tämmöistä. Ja tätä ikään kuin samaa funktiota toteutetaan eri maissa eri tavoin, juurikin jakamalla niin kuin sitä vastuuta verorahoitteiseen, pakotettuun ansioperusteiseen, siellä voi olla lainsäädäntöpohja taustalla, velvoite maksaa vakuutusmaksuja, tai sitten siellä on joku työmarkkinasopimus, lisäeläkeitä, ammatillisia, alakohtaisia tai jotain tällaisia, tai sitten tulee tämmöinen niin kuin yksityiseen säästämiseen perustuva sitä vanhuuden ajan turvaa. Niin, eli kyllä sulla on kattava kuvio, jossa usein on sitten kuitenkin se yhteiskunnan intressi tukea sitä verotuilla, sitä niin kuin eläkeaikaista säästämistä. Ja sinne sitten voidaan lyödä kiinni sen tyyppisiä mekanismeja, että sille niin kuin ansaitulle ja kartutetulle pääomalle siinä yksityisessä säästämisessä on joku niin kuin nostorajoitteita sillä ajatuksella, että sä et mene ja ota kaikkea ja osta jahtia ja taloa Australiasta ja vedä pari vuotta silleen juhlia ja sitten sen jälkeen tuu takaisin niin kuin verorahoitteisen systeemiin luokse ja sanoo, että hei please, nyt rahat loppu, että hoitakaa mun loppuelämän toimeentulo. Niin just, joo. Mites vielä, jotenkin tuntuu, että se oli 2-3 se ikäraja, mistä se alkoi kertyä, mutta onko sekin aikaisemmin, joo. Mutta se on nykyisin näillä junioreilla, se on 17 vuodesta eteenpäin sitten. Että sanotaan, että kun meillä on nyt tämä vähän yli 60 vuotta työeläketurvaa ollut Suomessa voimassa, aina on maksettu kaikki ansaitut eläkkeet sentilleen oikein, tai silloin markalle ja pennilleen oikein sen mukaan, mitä ne ihmiset on sitten sillä työuralla ja niillä säännöillä tienannut. Mutta onhan ne säännöt muuttunut. Meillä on ihan erilaiset säännöt kuin silloin 60-70-luvulla niin tänä päivänä. Jotenkin tuntuu, että koko rakenne siellä niin kuin työeläkelainsäädännön sisällä on hyvin erilainen karttumissääntöjä myöten. Mä ymmärrän sen rakenteen silloin, kun se luotiin joskus kasaan, kuten sanot, 60-70-luvulla, kun vaikka ikäpyramidi oli semmoinen, että oli paljon nuoria ja vähän niitä eläkeikäisiä, ja ehkä maksutkin meni sen mukaan. Mutta nyt kun tämä järjestelmän muoto on muuttunut sitä, että se on periaatteessa pyramidi on kääntynyt toistepäin, että se on niin kuin se melkein leveä. Ihan, se on semmoinen aika tasapaksu. No mutta joka tapauksessa se ei ole enää pyramidi, että egyptiläiset tosi ihmeissään siitä, millaisen pyramidi me ollaan saatu tänne Suomeen rakennettua, niin onko tämä nyt enää kestävällä pohjalla sillä tavalla pyörittää sitä 60-70-luvulla luotua rakennetta, koska ainoa kohta, mikä tässä oikeasti joustaa, on se maksut, mitä siihen sitten laitetaan sisään, vai onko siellä jotain muita tämmöisiä joustoelementtejä, että tätä 60-70-luvulla keksittyä rakennetta pystytään tuomaan tähän nykyaikaan, ja se on myös kestävää tästä niin kuin vuosikymmentä eteenpäin. No joo, tämä on iso laaja kysymys. Sanotaan näin, että 60-luvulta siihen 90-luvun alkuun saakka, kun meillä oli Suomen taloushistorian pahin niin kuin syöksy siinä 90-luvun alun lamassa, niin tämä eläkejärjestelmä eli niin kuin tämmöistä laajenemisen kautta. Ja meidän elinajan odote ei myöskään hirveästi muuttunut 65 vuotta täyttäneille. Se näytti niin kuin aika vakioiselta se niin kuin eläkkeelläoloaika. Ja talous oli juuri tuon ikäpyramidin takia pitkälti, mutta toisaalta sitten talouskasvun muiden edellytysten myötä niin kuin hyvä. Eli järjestelmään tuli koko ajan lisää maksajia, palkat kasvoi, eli se maksutulo kasvoi ja sitä rahaa ikään kuin työeläkejärjestelmään sillä maksutasolla, mitä silloin perittiin, tuli ehkä vähän liikaakin suhteessa siihen, mikä oli silloinen eläkemeno. No yksi seuraus tästä oli se, että
ei haluttu nostaa maksutasoa. Työnantajat ei ole oikeastaan koskaan halunnut nostaa maksutasoa. Silloin kun järjestelmä syntyi ja oli se 5% maksutaso silloin 60-luvulla, niin työnantajat varoitti, että tämä on ihan katastrofi, että tätä ei ikinä tulla pystymään rahoittamaan. Sama lauluhan on tänä päivänä. Nyt me ollaan siellä noin 24-25% tasossa. Jotenkin tämä systeemi kuitenkin vieläkin lentää, mutta se kuvio oli vähän sellainen, että kun rahaa tuli ja talous kasvoi, kaikki oli töissä. Meillähän oli täystyöllisyys siinä niin kuin 90-luvun alkuun tultaessa. Niin poliitikot ja sitten palkansaajaliike halusi niin kuin erilaisia lisiä sinne eläkejärjestelmään. Meille syntyi työttömyyseläkettä, osa-aikaeläkettä, yksilöllistä varhaiseläkettä, luopumistukea, erilaisia. Niin oli, niin haluttiin kaikennäköisiä oli erilaisia tämmöisiä ja kun oli täystyöllisyyden aika, niin sitten oli ikään kuin sellainen ajatus, että okei, laitetaan sieltä vanhemmasta päästä porukkaa niin kuin eläkkeelle, jotta nuoret pääsee paremmin työmarkkinoille ja saa sitten niin kuin sitä kautta alun elämälle ja työuralle. No 90-luvun lama katkaisi tämän niin kuin näkökulman ihan totaalisesti. Eli se niin kuin kehittämisen moodi muuttui ja voi sanoa, niin kuin, että tuli täyskäännös. Selviytymistaistelu alkoi niinkö? Siitä alkoi työeläkejärjestelmän niin kuin sopeuttaminen. Mä oon joskus sanonut sitä silleen niin kuin yksinkertaistaan, että tässä on ollut oikeastaan niin kuin 3 aaltoa, miten on sopeutettu. 90-luku oli pitkälti tämmöinen niin kuin varhaiseläkkeiden karsimisen aikakausi. Aloitettiin niin kuin työttömyyseläkkeen ikärajoista ja yksilöllisen varhaiseläkkeen ikärajoista ja varhennetun vanhuuseläkkeen ikärajoista ja luopumistuen ikärajoista. Ja vuosi vuodelta niitä hilattiin ylemmäs, kunnes niistä on pikkuhiljaa päästy eroon kokonaan. Tänä päivänä meillä on kuin vanhuuseläke ja työkyvyttömyyseläke käytännössä. No osittainen vanhuuseläke on tehty vielä niin kuin ikään kuin omakustanteiseksi. Ja. No, tämä oli niin kuin se eka aalto. Toinen aalto oli sitten eläkkeen laskennan muuttaminen. Meillä oli se vanha systeemi, jossa niin kuin 23-vuotiaasta ruvettiin niin kuin laskemaan ikään kuin työuraa, mutta käytännössä eläketaso riippui viimeisten vuosien palkoista. Koskeeko tämä meitä edelleen? Mietittiin niin kuin sitä työuraa oikeasti, että tämän pituisia työsuhteita meillä on ollut, mutta sitten huomioitiin vaan niiden viimeisten vuosien palkat. Siellä oli alun perin niin kuin tämmöinen, että 4 viimeistä vuotta ja niistä 2 parasta. Sitten oli 2 keskimmäistä. Sitten ruvettiin vähän pidentää, että 10 viimeistä vuotta ja sieltä me lasketaan jotain. Mutta 2005 uudistuksessa tämä koko eläkkeen laskenta muuttui niin, että jokainen ansiovuosi lasketaan mukaan. Tänä päivänä kukaan ei keksisi ehdottaa, että palataan viimeisten työvuosien eläkelaskentaan, mutta se muutti eläkkeen saamista niin kuin realistisemmaksi, paremmin suhteessa niihin maksuihin, joita työuralta on peritty, eli aktuaarisesti reilummaksi ja neutraalimmaksi, ja toisaalta tuotti niin kuin vähän vaatimattomammat eläkkeet kuin se, että otetaan niin kuin se työuralla huippupalkat ja sitten lasketaan kuitenkin. Onko tämä myös tehty takautuvasti sillä tavalla, että me kun ollaan tällaisia nuorekkaita keski-ikäisiä, niin kun me aloitettiin meidän työurat, niin oli tämä niin kuin, laskentatapa käynnissä, eli että viimeiset 4 vuotta, niin se oli aina mikä merkkasi. Mutta onko tämä nyt niin, että tämä on muuttunut myös meidän osalta? Että ei sillä lailla, että siis eläkelainsäädäntö on vähän silleen, että sen mukaan lasketaan, mikä milloinkin on ollut voimassa. Niin, ei me esimerkiksi varmaan olette samaa suurin piirtein ikäluokkaa kuin minä, tai ainakin riittävän lähellä sillä lailla, että jos on ollut niin kuin alle 23-vuotiaana tehtyä työuraa, niin ja se on tapahtunut ennen niitä 2005 eläkkeenlaskennan uudistuksia, niin ei me siitä niin kuin mitään hyödytä. Onko mä myynyt turhaa jätskiä Stadikalla silloin? No, olet saanut ansioita siitä ja hieno työuran tänne Nordnetiin saakka. 9 vuotta mun työurasta on, niin kuin, sitä ei lasketa, mutta väliäkö sillä? Mutta mä sanon vielä, että niin kuin, että se oli iso juttu se eläkkeenlaskennan muuttaminen ja modernisointi muutenkin, koska se muutti siis myöskin tämmöisen niin kuin työsuhteiden kestoon perustuvan ajattelun siihen, että vaan niin kuin ansioilla on väli. Ja tarkoittaa siis, kun puhutaan epätyypillisistä työsuhteista tai pätkätöistä tai tämmöisistä,
että sun ei tarvinnut enää niin kuin huolehtia siitä, että onko sulla riittävän pitkä työsuhde, jotta siitä tulee eläkeoikeutta. Pelkästään raha, niin kuin paljon sä oot ansainnut, niin vaikuttaa sun karttumaan. Ei se aika. Tosi fiksu uudistus. Kolmas aalto vielä, mä sanon sen, on sitten ollut kuolevuuden muutoksiin vastaaminen. Eli se, mitä tapahtui voimistuen sieltä niin kuin 2000-luvun alusta lähtien, joka näkyy täällä niin kuin meidän eläkejärjestelmässä, on eläkeajan piteneminen. 80-luvulla eläkkeelle siirtynyt ihminen saattoi ajatella, että kun me katsottiin keskimäärin niin kuin päättyneitä eläkkeitä, ihmiset oli ollut niin kuin alle 10 vuotta eläkkeitä, 8-10 vuotta, riippuen vähän sukupuolestakin. 2000-luvulle tultaessa tämä keskimääräinen eläkkeelläoloaika oli ollut 20 vuotta. Ja se siis tuli tämän elinajan pidentymisen myötä. Aika nopeasti. Kun meillä oli kiinteä vanhuseläkeikä, mutta elinajan odote kasvoi koko ajan. Eli paitsi, että meillä tuli enemmän eläkkeensaajia ikärajan myötä, niin ne oli myös eläkkeellä pidempään. Totta kai eläkemeno kasvaa. Ja 2005 jälkeen meillä on ollut tämä niin kuin kuolevuuden huomioiminen tuolla eläkejärjestelmän siellä konepelin alla kahdella tavalla. Ensinnäkin huomioidaan niin kuin se, että sun eläkkeellä oloaika on pidempi, jolloin annostellaan sitä sun ansaitsemaa eläkepääomaa niin, että se riittää sille laskennalliselle ajalle. Tarkoittaa, että sun kuukausieläke silloin, kun se lähtee liikkeelle, se on matalampi. Eli se kaava, minkä mä äsken sanoin, että ansiot kertaa 1,5%, niin se sitten vielä eläkkeelle siirryttäessä tänä päivänä kerrotaan elinaikakertoimella. Niin, jaetaan useamman vuoden välillä. Niin, jonka idea on niin kuin tavallaan, että sä oot jonkun eläkepääoman sillä työuralla ansainnut ja sitten se eläkepääoma jaetaan sille odotettavissa olevalle eläkeajalle. Ja se menee syntymävuoden mukaan? Kyllä. Ei sukupuolen mukaan? Ei, koska sukupuolen mukaan ei saa syrjiä. Ei saa syrjiä? Eli se on tämmöinen niin kuin gender-neutraali laskelma. Eli naiset voivat tässä, koska miehillä on usein lyhyempi elinaika. Joo. Kyllä näin on. Okay. Mitäs vielä puhut, että nyt pelkästään ne ansiotulot ratkaisee, mutta eikö eläkettä kerry vieläkin, esimerkiksi jos on niin kuin ansiosidonnaisella tai perhevapaalla tai ehkä jollain muullakin tämmöisellä tuella, joka ei ole käytännössä ansiotuloa. Joo. Miksi näin? Joo, puhutaan tämmöisistä niin kuin palkattomista jaksoista. Ja siellä sitten on kuitenkin taustalla, että nämä ikään kuin ansiot, joita sulla on ollut ennen kuin jäit vanhempainpäivärahalle tai sairauspäivärahalle tai kuntoutukseen tai työttömyyteen, sitä niin kuin, että sä oot ollut työssä, huomioidaan. Eli johdetaan tavallaan se eläkeoikeus myöskin niille ajoille, kun sä et ole töissä, toivon mukaan tilapäisesti. Niiden karttumasäännöt on vähän erilaiset kuin tässä ansiossa. Esimerkiksi vanhempainpäivärahalla itse asiassa työeläkettä karttuu paremmin kuin työssä ollessa, sitten toisaalta työttömänä ollessa taas heikommin. Eli senkin takia kannattaisi lyhtyä vauvatalkoisiin. Joo, harva kuitenkaan tätä tietää, eikä nyt ehkä sitä ensimmäisenä niin kuin päämotiivina ajattele. Mutta tämä on, niin kuin, sä oot tuossa niin kuin oikeassa, että tulee niin kuin se kysymys, että jos meillä on niin kuin rahoituksellinen haaste, niin eläkeetuuksista pitäisi karsia, niin mistä me silloin sen niin kuin etuuksien karsiminen tehtäisiin? Eikö se meidän valtion kassasta? Valtio maksaa 600-700 miljoonaa pelkästään näistä ansiosidonnaisella karttuvista eläkkeistä sinne näiden eläkeyhtiöiden kassaan. No joo, itse asiassa tulee niin kuin tavallaan sieltä työttömyyskassojen ja työllisyysrahaston kautta, joka taas sitten on työttömyysvakuutusmaksuihin perustuvaa, jota sitten kaikki maksaa. Palkkakuitistaan peritään just näin. Siellä on työnantajien ja palkansaajien työttömyysvakuutusmaksuraha, joka liikkuu sitten niin kuin eläkejärjestelmään vastineeksi siitä, että eläkejärjestelmässä sitten myös hoidetaan tätä niin kuin työttömyysajalta kertynyttä eläkeoikeutta. Niin tässä oli ihan uusi juttu. Mikä tämä työllisyysrahasto nyt sinänsä oli tässä isossa meidän hajautetussa eläkekuviossa? No se ei ole niin kuin eläkekuvion toimija, vaan se on ollut toimija, joka on huolehtinut esimerkiksi aikuiskoulutustuesta ja sitten työttömyyspäivärahojen ja työttömyyskassojen niin kuin tämmöisistä yhteisistä tehtävistä. Ja sillä on sitten oma rahoitusroolinsa siellä.
Mutta nyt me ollaan puhuttu enemmänkin siitä, korjaus mä oon väärässä, mutta miten mä ymmärrän, että miten se meidän eläkkeet kertyy, että miten se lasketaan, että minkälaisen eläkkeen ne jossain vaiheessa saa, ja että tavallaan lähtökohtaisesti perustuu siihen, että paljon on niin kuin itse ansiotulon kautta myöskin näitä rahoja tähän himmeliin korjaan eläkejärjestelmään laitettu. Mutta yhtä lailla niin meidän eläkejärjestelmä on pääpainotteisesti maksuperusteinen, tai miksi se sitten kutsutaan. Eli siis lähinnä se, että nyt kun mä saan palkkaa parin päivän sisään, niin siinä kun on se eläkemaksu osa, josta suurimman osan maksaa työnantaja ja mä maksan siitä osan, niin se menee 86% tai jotain karkeasti, 85% menee suoraan niin kuin mun kädestä eläkeläisten suuhun. Eli se raha menee saman tien katoaa ja sitten siitä rahasta niin sanotusti rahastoidaan, eli sijoitetaan pitkäjänteisesti ja mahdollisimman kannattavasti tulevaisuuteen, niin se osuus on vain 15%, eikö niin? Joo, karkeasti ja koko järjestelmän tasolla varmaankin noin. Joo. Ja tämä kysymys nyt sitten kuuluu, että nyt jos kun me nyt ollaan rahapodissa ja me ollaan vähän niin kuin sijoitusalalla ja näin ja jauhetaan paljon siitä, että periaatteessa sijoittamalla 5 tonnia vastasyntyneelle lapselle kustannustehokkaasti osakemarkkinoille ja antamalla se potin kasvaa sen kyseisen vastasyntyneen henkilön osalta niin eläkeikään mennessä, niin sillä 5 tonnilla saa ostettua karkeasti keskimääräisen suomalaisen eläkepotin. Tässä on ehkä tämä ensimmäinen iso tulehtunut kipukohta tällaisille sijoitusbittinikkareille, että minkä ihmeen takia me ylläpidetään tällaista systeemiä, joka menee kädestä suuhun. Eikö tämä olisi jonkunasteinen no-braineri yrittää vuosi vuodelta siirtyä enemmän tällaiseen rahastoituun malliin, koska jos miettii, että 5 tonnilla, karkeasti nyt näin, 5 tonnilla saa ostettua yhden keskiverto Suomi-eläkkeen, niin miettii, miten paljon kukin meistä maksaa joka vuosi rahaa tähän eläkejärjestelmään, niin sehän on niin kuin, mä oon ottanut tällaisen esimerkkilaskelman, että jos bruttopalkka on 3800 euroa kuussa, niin se työnantajan palkkakulu on se 4600 euroa. Ja siitä käytännössä menee suunnilleen tonni joka kuukausi tähän eläkejärjestelmän rahoittamiseen. Eli se on 12 000 euroa vuodessa, ja nyt sitten jos tämä aktiivinen työura on se, sanotaan 50, niin siitä voi kukin laskea sitten, että mitä se tekee sen yhden ihmisen kohdalta. Se kustannus siitä, että ylläpidetään sitä eläkejärjestelmää. Onko tämä kallis himmeli? Eikö tämä ole aika kallis himmeli? Jos sen saa ostettu 5 tonnilla, niin tekemällä se sijoitus heti, kun kaartaa kättäristä kotiin, versus se, että me rahoitetaan tätä maksuperusteisesti jatkuvasti suoraan niin kuin kädestä suuhun. Joo. No tuossa on tietysti montakin näkökulmaa, että tavallaan silloin, kun tämä järjestelmä luotiin, niin meillähän oli maailma ihan erinäköinen. Kyllä. Ja pitää niin kuin ymmärtää myöskin se tilanne, missä eläkejärjestelmiä aikanaan luotiin. Meillähän oli suurin piirtein niin kuin tämmöinen vaivaishoitomaa, tämä Suomi, jossa siinä vaiheessa, kun ei enää kuokka pysynyt kädessä, niin jos ei ollut sukulaisia, jotka piti huolta, niin kunnan vaivaistalo penkille ja puurolusikka puusta käteen ja sillä lailla. Pärjäile. Niin, se on niin kuin ikään kuin tämmöinen vaivaishoidon näkökulma. Ja vakuutusjärjestelmä, eläkevakuutus mullisti tämän kaikissa teollisuusmaissa tämän niin kuin asetelma. Ja semmoinen François Ewald, joka on niin kuin vakuutuksen historiaa tutkinut, sanoi, että se on ollut ehkä suurin sosiaalinen innovaatio, mitä on tapahtunut. Lainansaannin jälkeen, joo. Niin, siis että tämmöinen niin kuin vakuutuksen keino on ikään kuin se idea, että kaikki yhden puolesta, yksi kaikkien puolesta. Että kerätään jossain määrin rahaa, jota sitten hallinnoidaan ja jaetaan siinä vaiheessa, kun sitä tarvetta on. Niin, että se ei niille maksajille tunnu kovin isolta niin kuin panostukselta ja sitten toisaalta niiden hyötyjien tai siinä vaiheessa, kun saat hyötyjä,
niin sillä on niin kuin valtava merkitys sun niin kuin, elämänlaadun ja toimeentulon kannalta. Meidän niin kuin yhteiskunnat on muuttunut niin kuin radikaalisti tämän eläkejärjestelmän innovaation kautta, joka on luotu kaikkiin maailman maihin. Joo. Siis siellä, missä semmoisia ei tänä päivänä ole, sielläkin niitä luodaan tällä hetkellä. Kyllä. Sitten tehdään niin kuin valintoja tietysti monella tavalla, että minkä tyyppinen järjestelmä sulla on. Ja se perusvalinta on ollut niin kuin tämä, että valitsetko sä etuusperusteisen eläkejärjestelmän vai maksuperusteisen eläkejärjestelmän. Ja on niin, että se historiallinen valinta ehdollistaa todella voimakkaasti. Meillä Suomessa aikanaan valittiin etuusperusteinen järjestelmä. Osin johtuen niistä syistä, mitä sä sanoit, että maailma oli toisen näköinen, että oli kasvua ja työikäisiä tuli ja eläkkeensaaja väestö oli niin kuin vähäinen ja ei niille tarvinnut hirveän isoja eläkkeitä maksaa. Eli säädetään se lupaus, mikä on siellä odottamassa sitten, kun tilanne... Just näin, eli sä lupaat eläkeedun sen kartutuslainsäädännön mukaisena. Ja sitten huolehdit siitä, että okei, tänä vuonna tuli näin paljon ikään kuin eläkemenoa näistä lupauksista johtuen. Sä keräät sen rahoituksen. Joo. Nyt kun tämä asetelma on meidän ikärakenteesta johtuen muuttunut toisenlaiseksi ja talouskasvun niin kuin myötä Suomessa erityisesti heikon tuottavuuskehityksen ja sitten sen myötä, että työpanos ei ole kasvanut, niin ikään kuin se suhde alkaa muuttua toisenlaiseksi. Totta kai eläkejärjestelmien on ollut pakko reagoida tähän. Meillä ei ole kuitenkaan lähdetty tuohon maksuperusteiseen systeemiin, jonka perusidea on se, että sovitaan tietty maksutaso ja annostellaan eläkettä sen mukaan, mihin se riittää. Ruotsin eläkereformi 90-luvulla meni tähän suuntaan. Ne käytännössä muutti oman etuusperusteisen järjestelmänsä maksuperusteiseksi järjestelmäksi. Mutta siihen on päälle tullut sitten näitä työmarkkinaperusteisia lisäeläkevakuutuksia. Ja se on tärkeä asia niin kuin yrittää muistaa jälleen kerran tämä niin kuin kokonaisuus. Kyllä. Siis eläketurvan hoitaminen ei ole missään maailman maassa halpaa lystiä. Johtuen siitä, että tämä vakuutuksena on niin kuin kovin erikoinen suhteessa vaikka palovakuutukseen tai hirvivakuutukseen tai venevakuutukseen tai liikennevakuutukseen, mitä kaikkea näitä on. Että riski on harvinainen. Kannattaa maksaa vähän, mutta jos sä saat sen riskin sun osallesi, niin sä saat sitten, sä et joudu katastrofiin sen takia, että talo palo. Eikö löytyisi maailmasta iso vakuutusyhtiötä, joka voisi tarjota vakuutuksen Suomen työssäkäyville? Ei löydy, mutta palataan siihen kohta. Nythän meidän ikään kuin vakuutustuote, joka tämä eläkejärjestelmä on, niin on sellainen, että itse asiassa se riski on hyvin todennäköinen, eli pitkään eläminen. Kyllä. Ja kun näin on, niin se eläketurva ei ole halpaa. Jos ihmisiltä kysytään, että mitä sä haluaisit niin kuin eläkeaikaisena rahana niin kuin eläkejärjestelmästä, niin aika usein niin kuin se vastaus tulee, että vähintään puolet siitä mun palkkatasosta, mielellään 60%, tai jotkut voi toivoa tietysti enemmänkin. No jos sä ajattelet, että sulla on 40 vuoden työura ja 20 vuotta eläkeaikaa, sä haluat 50% niin kuin siitä sun palkasta, niin laskennallisesti se tarkoittaa sitä, että jos ei nyt hyödytä niin kuin siitä sijoitusten korkoa korolle efektistä, vaan niin kuin pistetään niin kuin vaan säästöön se rahasumma. Se tarkoittaa, että sä maksat 25% työuran aikana, jotta sä saat 50% eläkkeen 20 vuoden ajan. Ja tämä alleviivaa just tämän argumentin, että niin kuin meidän pitäisi niin kuin totta kai valjastaa osakemarkkinatuotosta niin kuin vetoapua tällaisen kalliin himmelin rahoittamiseksi. Eli niin kuin haluan vaan korostaa sitä, että se, joka saa 3800 euroa palkkaa, bruttopalkkaa, josta siis sitten vedetään verot ja maksut ja kaikki muut pois, niin se on siis maksaa työnantajalle 4600 euroa. Siis toisinpäin, jos ihmiselle maksettaisiin niin kuin sillä tavalla, että palkkakuitissa näkee, että tässä on se 4600 euroa, sitten tästä otetaan se tonniveksi niin kuin eläkejärjestelmän rahoittamiseksi, niin se voi olla, että tässä tuntuu, että tätä on yritetty vähän piilottaa, että jengi ei taju, että miten kallis tämä ratkaisu on. Ja siis niin tai näin, niin tämähän ei ole mikään uusi keksintö ja oivallus, että osakemarkkinat, niistä voi valjastaa vetoapua ihan minkä tahansa asian rahoittamiseksi. Ja varsinkin tällainen eläkejärjestelmä, joka on, siis niin kun, jos ihmiset elää pidempään, niin se on vielä parempi, koska siellä on vielä enemmän korkoa korolle aikaa näille sijoituksille.
mä siis tässä mä ymmärrän, mistä tämä meidän järjestelmä tulee. Mä niin kuin kyseenalaista sitä ollenkaan, mutta eikö olisi korkea aika niin kuin tavallaan nyt ottaa se exittiä tai alkaa niin kuin viedä tätä järjestelmää niin kuin kaikilla mahdollisilla keinoilla siihen, että me niin kuin sijoitetaan varallisuutta etupainotteisesti, eikä vaan eletä kädestä suuhun. Joo, ja näin on tehtykin, että kun sanoin tuossa äsken, että se 90-luku oli niin kuin vedenjakaja tässä niin kuin ikään kuin eläkepoliittisessa suunnassa, niin se oli myös vedenjakaja siis rahoituksen ajattelun näkökulmasta. Silloin oikeastaan vasta alkoi työeläkevarojen niin kuin tolkullisempi kerääminen ja sijoittaminen. Ja vasta 90-luvulla. Niin 60-luvulla se maksutulo riitti ihan hyvin, niin ja muistan hyvin nyt, että niin kuin hoitamaan niitä eläkkeitä. Ja ulkomaalaiset sai sanoa omistaa osakkeita pörssistä. Niin ja 70-luvulla sä tarvitsit niin kuin työnantajaluvan niin kuin autolainaa. Siis maailma oli niin kovin erilainen, että sellaista ei niin kuin siinä Suomen maassa silloin niin kuin ehkä hirveästi ajateltu. Raha tuli maksutulona niin paljon, että itse asiassa työeläkejärjestelmä lainasi työnantajille sitä takaisin, koska se oli halvempi niille työnantajille, kun hakea sieltä pankista sitä lainaa. Ja kuitenkin siitä saatiin niin kuin pientä niin kuin ikään kuin tuotto. Mutta 90-luvulla tämä niin kuin kääntyi ja 2000-luvun uudistuksissa tehtiin sitten niin kuin voimakkaammin niin kuin tämmöistä niin kuin riskillisemmän sijoituksen niin kuin sääntöjen avaamista. Tänä päivänä niitä sääntöjä tässä nyt on veivattu varmaan 5 vuotta ainakin meilläkin eläketurvakeskuksessa. Eli nyt on päällä tällainen muutos. Kyllä, jossa niin kuin koko ajan mietitään, että mitenkä me pidetään työeläkeyhtiöt solventtina, eli siis niin kuin sille, että ne hoitaa sen eläkevastuunsa, eikä ajaudu konkurssiin. Kyllä. Joka päivä, mutta kuitenkin sallitaan parempi riskinotto. Eli ollaan tämän trade-offin kanssa, että mikä on se turvaavuuden ja tuottavuuden välinen suhde. Ja tänä päivänä voi varmaan sanoa, että se turvaavuus on niin kuin monen näkökulmasta liian voimakkaalla painolla. Ja että meidän pitäisi sitä tuottavuutta niin kuin hakea. Ja sitä on haettu. Rahastointiaste on kasvanut tässä koko ajan. Julkisen sektorin puolella Keva lähti siihen paljon myöhemmin kuin yksityisellä sektorilla, mutta on mennyt jo ohi, koska siellä ei näitä vakavaraisuussääntöjä ole. Eli ne on voinut ottaa riskillisemmin. Plus ne on kerännyt korkeampaa maksua, eli sinne on jäänyt niin kuin ikään kuin pelivaraa. Pistää niin kuin enemmän rahoituksesta sinne riskillisempien osakesijoitusten tuottojen varaa. Mutta sitä on tehty myös yksityisen sektorilla. Ja miksei sitä tehdä enemmän? Johtuu sitten just tästä legacysta, eli siitä etuusperusteisesta järjestelmästä. Varmasti meidän täällä sohvalla olevien mielestä olisi fiksua pistää vähän enemmän paukkui siihen niin kuin sillä ajatuksella, että se tuotto ja pitkän aikavälin näkökulma on niin kuin rationaalinen. 5 tonnia per vastasyntynyt, niin sillä se on ostettu. Niin, mutta sitten tulee se kysymys, että laitatko sä ensimmäiseksi? No se voidaan... Kuka laittaa niin kuin Suomen eläkejärjestelmään nyt lisää rahaa? No, jos kysytään työnantajilta, ne sanoo, että ei tule. Me ollaan käyty Rahaporista monta kertaa läpi. Meidän pitää tehdä se epäjatkuvuuskohta, milloin tämä muutetaan etuusperusteisesta maksuperusteiseksi. Se voi tapahtua nyt sillä tavalla, että vaikka 5 tai 10 ensimmäistä ikäluokkaa hoidetaan niin kuin solidiumin rahalla. Tehdään siitä semmoinen, että niille ikäluokille eläkkeet on jo hommattu. Ja sitten jossain vaiheessa, kun ne pääsee eläkeikään, se porukka, niin ne ei enää maksa sitä 15%, mitä ne rahastoisi itselleen, vaan ne pyörittää sitä näiden vanhojen eläkkeellä olevien niin kuin näitä kädestä suuhun maksuja. Ja loppupeleissä se porukka sitten taas vähenee koko aika, kun ne etenee tässä sukupolvien aikana eteenpäin. Ja loppupeleissä me ollaan siinä tilanteessa, että kaikille vastasyntyneille siitä alkaen hoidetaan se eläkepotti kasaan, ja se on sillä hoidettu sitten. Siis itse asiassa näin, siis tämähän on niin kuin villi juttu, joo, okei. Mutta siis niin kuin se pointti on se, että valtion ei pitäisi omistaa niin kuin yrityksiä, osakkeita. Jos ei ole niin kuin joku huoltovarmuuspointti, niin sillä ei ole niin kuin mitään järkeä. Siis se on niin kuin, tästä on kirjoitettu Pino niin kuin kirjallisuutta,
Ja meillä on tällainen yritys, tai siis varainhoitoyritys nimeltä Solidium, jossa on 7-8 miljardia tällä hetkellä. Siellä oli vielä 5 vuotta sitten 20 miljardia, mutta poliitikot on syönyt kyydistä, niin tämä on mennyt tällaiseen niin kuin poliittisiin intohimoihin, rahoitettu kaikennäköistä tai saamattomuutta tai mitä ikinä. Tämä raha niin kuin menee, siis tämä on niin kuin ihan dorkaa touhua. Mutta siellä on vielä sen 7-8 miljardia. Tehdään tällainen, muutetaan Solidiumista eläkejärjestelmän rahoitusfirma. Ja ne hoitaa, niin kuin se katkee se napanuora sinne niin kuin poliittiseen päätäntävaltaan, siitä tehdään tällainen niin kuin bufferti, jolla sijoitetaan se 7-8 miljardia niin kuin hamaan tulevaisuuteen. Ja siellä voidaan sitten vaikka tehdä niin, että jokaiselle vastasyntyneelle korvamerkitään, että okei, nyt tehdään tästä tällainen 5 tonnin sijoitus tälle vastasyntyneelle. Ja yhdessä sukupolvessa me saadaan tämä niin kuin himmeli hoidettua sillä tavalla, että se eläkemaksu, se 25% kustannus palkasta, joka menee siis eläkejärjestelmämme rahoittamiseen, niin se pienenee koko ajan yhdessä sukupolvessa. Ja samalla niin siinä siis palkkakustannus Suomessa laskee. Siis sehän ei ole mitään niin kuin johonkin kikyharjoitukseen nähden. Siis se, niin kuin, jos me saadaan niin kuin palkkakustannuksessa yhdessä sukupolvessa 1/4 niin kuin katoamaan, niin sehän on, jos mikään, varsinkin täällä Suomessa, jossa on kuitenkin hyvä koulutustaso, niin aivan mieletön niin kuin boosti. Ja se on sitten pysyvää. Et ei niin, että sitten syödään se koko potti pois, vaan niin kuin, mä peräänkuulutan siis tätä, että mä ymmärrän sen niin, että me ollaan itse asiassa samaa mieltä tästä, että joo, että se olisi parempi, jos meillä olisi rohkeutta. Olisi enemmän rahastoituna varoja eläkejärjestelmän rahoittamiseksi. No joo, tästä voi olla samaa mieltä. Tästä me varmaan ollaan samaa mieltä. Ja nyt sitten niin kuin vaan pinätään sitä, että täytyisi olla mekanismi, jolla joku mekanismi niin tai joku pläni tai joku ajatus siitä, että millä me hoidetaan tämä isosti kondikseen. Ja se totta kai on vakavia asioita, täytyy olla tarkkana, täytyy laskea tarkasti ja näin poispäin, mutta me ollaan jotenkin vähän niin kuin kompuroimassa näissä omassa niin kuin erinomaisuudessa. Me ei nähdä metsää puista, me pitäisi niin kuin tarttua isommin näihin ongelmiin ja tehdä isompia ratkaisuja, jotka oikeasti vie jonnekin. Se on ehkä tämä meidän haasto tässä. Järjestelmän niin kuin transitio toisenlaiseksi on tosi haastavaa, koska se legacy on siellä taustalla. Meillä on nyt viime vuonna 34 miljardia työeläkemeno. Ja se Solidiumin 7-8 miljardia riittäisi niin kuin 2 kuukauden rahoitukseen. Ei, mutta ei sitä sillä rahoiteta. Joo, mä ymmärrän, mutta me tarkoitan niin näitä mittaluokkia tavallaan, niin kuin, että minkälaisista vastuista on kysymys. Mutta siis tuohon mun on pakko vaan sanoa, että jos sä sijoitat sen 7-8 miljardia nyt yhden sukupolven verran, niin ennen kuin sieltä aletaan syömään. Sitä ikään kuin niin sitten aletaan syömään ja se tarkoittaa sitä, että meidän eläkejärjestelmän kulut laskee siihen pisteeseen mennessä. Ja nyt kun se seuraava vastasyntynyt tulee, sille sijoitetaan se 5 tonnia markkinoille ja se oikeasti saa olla siellä, kunnes se täyttää 67, 89, 70, mitä ikinä se eläkeikä onkaan siinä vaiheessa, niin siitä yhden sukupolven jälkeen niin tämä käytännössä olisi niin kuin käynnissä ja silloin meidän ei tarvitsisi enää maksaa eläkejärjestelmään yhtään rahaa niin kuin palkoista. Joo. Ihan hauska ajatus, idea, ideana ja sitten tulee tietysti se kysymys, että miksei sitä ole missään maailmalla niin kuin toteutettu. Tällä hetkellähän meidän niin kuin kokonaiseläkemeno, jos sen niin kuin bruttokansantuotteeseen suhteuttaa, niin kuin se on jotain 13, ehkä riippuen nyt siitä, että mikä se meidän taloudellinen BKT nyt viimeksi on, niin jos se on heikentynyt, niin sit se suhdeluku on varmasti korkeampi. Mutta tuossa 2020-luvun alussa se oli jotain 12% BKTstä, siis kokonaiseläkemeno Suomessa. Ja kun me katsotaan meidän kilpailijamaita ja otetaan taas huomioon, niin kuin, että mitä eläketurva maksaa niin kuin eri maissa. Se on jännä huomata, että Ruotsi, Norja, Tanska, Hollanti, Saksa, Ranska, suurin piirtein samaa tasoa. Ne on itse asiassa vähän enemmän suhteessa BKT
niillä menee niin kuin eläkkeiden hoitamiseen. Jos me katsotaan, että miten maksurasite jakautuu, niin se jakautuu yhtäältä veronmaksajille, eli kaikki verotulot on niin kuin mukana osaltaan niin kuin kokonaiseläketurvaa rahoittamassa, ja sitten on nämä niin kuin palkkaperusteiset maksut, joita työnantajilta ja työntekijöiltä kerätään. Ja se taso, millä ollaan, kun niin kuin palkkasummaa suhteutetaan sitä niin kuin kokonaisrahoitusta, tuli se sitten verovaroista tai työnantajilta tai palkansaajilta. Se on hämmästyttävän lähellä toisiaan näissä mainituissa maissa, joiden kanssa me nyt tällä hetkellä niin kuin maailmanmarkkinoillakin tietysti kilpaillaan työvoimakustannusten kanssa. Se on lähellä sitä noin 25%, mikä meillä on. Huolimatta siitä, että ne ratkaisut siellä on tehty osin Ruotsissa toisella tavalla niin kuin maksuperusteiseen suuntaan. Hollannissa ja Tanskassa on niin kuin vahva tämmöinen niin kuin kansaneläkejärjestelmä, joka on verorahoitteinen. Se on todella korkea niin kuin peruseläke, jonka päälle tulee sitten se työmarkkinoilla sovittu niin kuin lisäeläke. Esimerkiksi Tanskalla, jolla on niin kuin korkea veroaste, yksi maailman korkeimpia veroasteita, niin siihen päälle tulee vielä 10-15% niin kuin sitä sopimusperusteista vakuuttamiseen perustuvaa niin kuin maksuperusteista eläkettä, josta tulee sitten tämä niin kuin hyöty. Okei, mutta se pointti on se niin kuin tavallaan, että siis se on samanlainen, meillä on samanlaiset kustannukset kauttaaltaan. Tässä ei ole, se kritiikki ei niin kuin kohdistu, tässä ei ole kritiikkiä itse asiassa. Tässä on vaan niin kuin lähinnä tällainen avaus sille, että Suomi on aika pohjamuudissa ja meidän pitää ratkaista aika monta ongelmaa tosi pian, tai meillä ei ole varaa tähänkään järjestelmään, mutta siis tämä meidän ongelma on niin kuin, patologinen ja monisyinen Suomessa tällä hetkellä. Mitä talouskasvuun tulee, mitä ikinä, TK-investointeihin, startuppaamiseen, mitä ikinä, kaikki, me ollaan tytäryhtiötalous ja bla bla bla, ja sitten on myös eläkejärjestelmä. Ja tässä tavallaan niin kuin, tämä haasto on enemmänkin tällainen, että nyt jos puhutaan eläkejärjestelmästä, millä tavalla me voitaisiin laittaa niin kuin se niin kuin selkeästi parempaan niin kuin asemaan tämän eläkejärjestelmän, hyvän eläkejärjestelmämme rahoittaminen, niin, että me saataisiin vedettyä kaulaa koko muusta maailmasta niin kuin jollain aikavälillä. Tämä on niin kuin siis tämän haaston niin kuin luonne. Että se ei ole nyt sitä, että hitto soikoon, kun me ollaan tehty tyhmästi ja meidän pitäisi hävetä ja me ollaan huonoja. Ei, vaan se on just näin, että kyllä me se tiedetään, että tämä on niin kuin suunnilleen about ja rallaa sama tilanne kaikkialla. Ja kaikki kopioinut toisiinsa, mutta voidaanko me olla rohkeita tässä? Joo, se on ihan hyvä kysymys, että tavallaan siis tuossahan ajatellaan niin kuin siis nykyisen boksin ulkopuolelle ja musta kaikki niin kuin ajattelu, jolla me niin kuin suunnistetaan niin kuin 20-30 vuoden päähän tai jotain muuta, on oikein tervetullutta ja tarpeenkin suomalaisessa niin kuin tilanteessa. Se, että voisiko työeläkejärjestelmän keinoin niin kuin hoitaa, niin todennäköisesti ei. Se vaatisi ikään kuin sen tyyppisen ratkaisun, jossa oli se sitten niin kuin pohja niin kuin, eväät tulisi vaikka nyt sitten tässä sun esimerkiksi sieltä Solidiumista. Okei, sitten se vaatii sitä, että siellä niin kuin valtion puolella ajatellaan, että me käytetään tätä nyt tähän ja ei kosketa tähän niin kuin se valtiolle 5 tonnia per vastasyntynyt, se ei ole edes iso kustannus, se on 300-400 miljoonaa vuosittain. Joo, sitten ja pitää myydä se ajatus sekä työmarkkinajärjestöille, jotka päättää työeläkejärjestelmästä, ja sen pitkän aikavälin niin kuin kehitystahtotilasta, ja sitten tuonne niin kuin eduskuntapuolueille, jotka sitten eduskunnassa sitten varmaankin niin kuin päättäisi, kun tämä olisi niin kuin julkinen. Laki vaan niin kuin pöytään, niin se on sillä selvä. Mutta tässä tulee just se sukupolvien niin kuin ongelma. Ne päättävässä asemassa olevat tyypit on just niitä, jotka katselevat, että mä oon itse kohta pääsemässä eläkkeelle, mä katson tätä järjestelmää mun näkövinkkelistä, että mä en ainakaan omia etuksiani heikennä tässä, enkä mitään muutakaan, mä oon kohta siellä itse nauttimassa niistä etuksista. Jos nyt muistelee sitä, että mitä nämä vaikka suuret ikäluokat on, nämä superkarttumat tehnyt itselleen, alhaiset eläkeiät, mahdolliset, oliko nyt työttömyysputki vai miksi sitä kutsuttiin sitten, että sä olit siellä ikuisesti ansiosidonnaisella, niin kuin kunnes pääsit sitten eläkkeelle, plus kaikki muut, nämä maksut tässä matkan varrella, että niitä on sitten vaan nostettu näiltä uusilta ikäluokilta, niin
periaatteessa tämä porukan pitäisi niin kuin päättää, että siirryttäisiin tästä etuusperusteisesta maksuperusteiseen, niin mä en oikein usko, että se tulee tapahtumaan, jos ei tässä ole niin kuin jotain isoa forssia, esimerkiksi vaikka nuoresta ikäluokasta, että ne oikeasti lähtisi barrikaadeille ajamaan tämän tyyppisiä asioita, mitä ne ei hirveän hyvin edes ymmärrä. Tuossa teidän ajattelussa niin kokonaiseläketurvan rakenne muuttuisi toisenlaiseksi kuin mitä se tänä päivänä on, jos ajatellaan, että sieltä syntyisi niin sama eläke. Se on niin kuin sama eläketulo, niin, jota maksetaan niin annuiteettiperiaatteella niin kerran kuussa niin kuin tälläkin hetkellä. Ehkä se olisi mahdollista, mutta se vaatisi niin kuin sitten sen investoinnin ja halun niin kuin laittaa syrjään rahaa. Ja kun me kaikki tiedetään tällä hetkellä niin kuin valtiontalouden tila, jossa niin kuin jokainen tuloeuro ja pienikin kolo, missä joku fyrkka on, niin on ikään kuin semmoisessa kulmassa, että sitä pitää käyttää niin kuin juokseviin menoihin. Niin kuin se, että löytyykö niin kuin sellainen tahtotila, että sä investoit tulevaisuuteen tuossa mielessä. Ja rakennat ikään kuin vaikka tähän niin kuin meidän lakisääteiseen turvaan ikään kuin sit sen tyyppisen phase-outin tai jonkin tyyppisen ikään kuin näkymän, jossa sitten tuleva eläke onkin jostain muustakin potista ja rahoitusmuodosta koostuva kuin tästä niin kuin palkkaperusteisista maksuista peräisin. Mutta samaan aikaan, kun meillä kuitenkin on tämä niin kuin voimassa oleva lainsäädäntö täällä työeläkejärjestelmän puolella, että sä kartutat eläkettä ja maksat tiettyä vakuutusmaksua, ja työnantajilla eikä palkansaajilla ole mitään halua niin kuin laittaa lisää fyrkkaa järjestelmään, ja sitten toisaalta ei myöskään tinkiä mistään etuudesta. Että sehän tämä niin kuin puu ja kuoren välissä oleminen on tässä eläkejärjestelmässä koko ajan. Että tehdään uudistus, jossa sä pistät vähemmän fyrkkaa sinne, niin ne sanoo, että hei, avot, tehdään se sitten. Mä haluan sellaisen pikku välitsekin tässä nyt, kun sä kuitenkin edustat, sä oot ihan keskellä tätä meidän eläkejärjestelmää. Niin oletko sinä henkilökohtaisesti tämän nykyisen etuusperusteisen järjestelmän jatkotuunauksen kannalla vai näet sä, että oikeasti tämmöisen vähän radikaalimpi maksuperusteinen eläkejärjestelmä pitkässä juoksussa olisi se, mihin pitäisi Suomessa siirtyä? Tai joku muu. Niin, no mullahan ei ole mitään mandaattia ikään kuin toimia päätöksentekijänä eikä päätöksentekijöiden neuvojana. Mä ajattelen niin kuin omasta taustastani tutkijana sillä lailla, että meillä on niin kuin mahdollisuuksia avaruus. Ja eläkejärjestelmiä mä oon niin kuin aina katsonut siitä kulmasta, että mitä kaikkea täällä oikein on ja miten niin kuin eri maat on niin kuin hoitanut tätä samaa niin kuin perustarvetta. Ja se on musta erittäin opettavaista, ja jos on niin kuin sellainen avoin mieli, että on niin kuin halukas oppimaan ja etsimään ratkaisuja, jotka muualla on ehkä ollut niin kuin ihan fiksun näköisiä, niin kyllä mun mielestä henkilökohtaisesti niitä kannattaa miettiä ja soveltaa niin kuin myöskin Suomeen. Se on sitten eri asia, miten päätöksentekijät näkee. Niidenhän niin kuin tavallaan ajattelumaailma on sitten toisenlainen. Siellä on intressejä, työnantajien intressit on ihan erilaisia kuin palkansaajien. Sitten meillä on eri puolueet, niin kuin nyt nähdään tästä viime viikon aikaisesta niin kuin eläkeindeksikeskustelusta, että siellä on hyvin erilaisia niin kuin näkemyksiä siitä, että voiko se puuttua nykyisten eläkeläisten eläkkeisiin millään lailla. Ja näin poispäin. Se on politiikkaa. Tavallaan asiantuntijaorganisaation edustajana ja omalla tutkijataustalla, niin mä oon niin kuin avoin miettimään erilaisia vaihtoehtoja. Yleensä katon niitä niin kuin sillä lailla, että jos jossain on jotain keksitty tai joku heittää hyvää idea, niin sitä kannattaa aina tutkia. No näkisit sä itse yksityishenkilönä nuorten kanssa mukana mielenosoituksessa Eduskuntatalolla tämän asian puitteissa? Osoittamassa mieltä siis minkä puolesta, että Suomeen luodaan tämmöinen lapsirahasto. No vaikka semmoinen, että nämä sukupolvien erot tässä eläkejärjestelmässä otetaan huomioon, koska nyt se iso mörkö, mikä taas vaanii siellä kulman takana, että puhutaan siitä, että oikeasti se 25%, mitä nyt maksetaan tähän etuusperusteiseen, niin se ei riitä. Se saattaa olla, että sitä joudutaan hinaa 1, 2, 3 prosenttiyksiköllä ylöspäin, koska tämä pyramidi, koska niitä eläkkeensaajia on siellä enemmän ja maksajia on vähemmän johtuen syntyvyydestä ja kaikesta tämän tyyppisestä. Ja loppupeleissä kuka tässä joutuu pahiten maksumieheksi on ne nuoremmat ikäluokat sitten. Jos tähän mennään. Jotka siis käytännössä vapaan liikkuvuuden EU:ssa
todennäköisesti lähtee pois. Ne sanoo, kiitos koulutuksesta, tako, adieu, en ihan maksaa tänne niin kuin näitä 25 pinnan maksuja tai sitten 30 pinnan maksuja siinä vaiheessa. Ottakaa jotain muita ulkoa tänne. Joo, totta kai tuo kansainvälinen liikkuvuus on niin kuin yksi tärkeä näkökulma. Ei nyt vielä ehkä ihan realisoitunut tuolla eläkepuolella niin kuin siihen mittaan, että sillä olisi iso merkitys, mutta eihän sitä pidä niin kuin riskinä pois sulkea. Suomen eläkejärjestelmä on niin kuin sen 90-luvun jälkeisten eläkeuudistusten jälkeen niin kuin mainettaan paremmassa kunnossa. Se varmaan menee niin kuin monella ehkä Rahapodinkin kuulijalla niin kuin yli ymmärryksen, että miten se on mahdollista, kun meidän valtiontalous on ihan kuralla. Niin, Mutta työeläkejärjestelmä kuitenkin, sillä ei ole lainaa. Meillä ei ole tämmöistä niin kuin lainarahalla rahoitettua eläketurvaa työeläkejärjestelmässä. Meillä on päinvastoin varoja, 255 miljardia on niin kuin se viimeisin tieto työeläkevarojen määrästä Suomessa, joille haetaan koko ajan tuottoa. Ja kun me ollaan tehty sellaisia fiksuja uudistuksia kuin mitä mä tuossa luettelin, ne varhaiseläkereitit on poistettu, meillä on eläkkeen laskenta modernisoitu järkeväksi ja aktuaarisesti neutraalimmaksi. Meillä on kuolevuuteen kehitetty sellaiset automaattiset vakautusmekanismit, jotka on tarkoittanut sitä, että vaikka elinaika pitenee, niin meidän eläkejärjestelmä ei niin kuin tästä hetkahda. Ja se tämänhetkinen tila tästä rahoituksen kokonaisuudessa on, että ottaen niin kuin sellaisen oletuksen, että maailman suurin piirtein sellaisella menee kuin viimeiset 10 vuotta Suomessakin, joka ei nyt ole mitään juhlaa-aikaa, eikö niin? No ei toi. Niin ja tällä väestörakenteella, mikä meitä tällä syntyvyydellä elinajan odotteen kehityksellä niin odottaa, niin meidän eläkejärjestelmä kokonaisuudessaan by and large on lähes tasapainossa. Meillä on sellainen tilanne, että meidän julkinen sektori niin kuin näyttäytyy tällä hetkellä siltä, julkisen sektorin eläkejärjestelmät, että siellä maksetaan vähän turhan paljonkin suhteessa siihen tulevaan eläkevastuuseen, joka on pienentymässä. Ja sitten taas yksityisellä sektorilla se nykyinen maksutaso 24,4 ei ihan riittäisi siihen, mitä yksityisen sektorin eläkevastuut tulevaisuudessa on. Mutta kokonaisuudessa järjestelmä on niin kuin lähes tasapainossa. Okei, nyt sitten niin kuin se kysymys, että miten tämä niin kuin eläkeyhtälö tässä hoidetaan, on tämän meneillään olevan eläkeuudistuksen asia. Meillähän on tällä hetkellä niin kuin ihan likviidit tavat hoitaa sitä yli 34 miljardia eläkettä. Vaikka oli niin kuin rajun näköiset indeksikorotukset tänä vuonna ja viime vuonna, näittekö te, että joku eläkeyhtiö olisi jotenkin älähtänyt tai hiihkassut, että ei tule kesää, emme pysty hoitamaan tätä? Ei mitään. Eli maksutulokin on kasvanut, toisaalta sijoitusten tuotot ja ne puskurit, joita on niin kuin huolehdittu siitä, että on niin kuin suhdannevaihtelu yli vuosia ja veljet ei ole vuosia keskenään. Kaikesta tästä huolimatta niin kuin järjestelmä on niin kuin rahoituksellisessa tasapainossa tällä hetkellä. Meidän eläketurvakeskuksen arvioiden mukaan jonnekin sinne 30-luvun loppupuolelle 40-luvulle. Ja se eläkeuudistus, mitä tällä hetkellä tehdään, niin kuin pyrkii pitämään tämän eläkejärjestelmän rahoituksen tasapainossa siitä eteenpäinkin. Ja kysymys ei ole silloin siitä, että kenelläkään olisi intressiä niin kuin hoitaa sitä tasapainoa maksuja nostamalla tai B-etuuksia leikkaamalla. Eli tämä on ikään kuin se asetelma siellä, että työnantajan näkökulma ja varmaan monella palkansaajajärjestölläkin on se, että ei mielellään niin kuin laitettaisi lisää rahaa tähän, koska tämä nykyinen olisi niin kuin se, mikä on ok, mutta ei yhtään enempää. Ja sitten toisaalta ei etuusleikkauksille sen takia, että kun mä äsken sanoin, että se keskimääräinen eläke kansainvälisesti, ei se ole niin kuin juhlava, siis kansainvälisesti paras, vaan se on niin kuin keskimääräinen. Eli me ollaan sillä puun ja kuoren välistä eläkeuudistuksessa, että haetaan niin kuin ratkaisu, jossa maksutaso ei nouse ja eläke-etuudet ei heikkene. No miten se tehdään? Niin tämä eläkevarojen riskillisyyskysymys on siellä ihan olennainen. Kyllä. Se laskennallisesti noin niin kuin miljardin euron sopeutustavoite, joka Petteri Orpon hallitusohjelmassa niin kuin eläkeuudistukselle tavoitteeksi asetettiin, on pitkälti saavutettavissa ihan siis tätä työeläkevarojen sijoittamista vähän koskien. Niin, vähän eli enemmän niin kuin koroista osakkeisiin. Riskillisyyttä kasvattaen. Toki niin kuin velkakirjojen näkymät on nyt vähän erilaiset kuin siellä
matalien korkojen aikana, mutta kuitenkin riskillisempään suuntaan hallitusti ja niin, että se niin kuin, hanskataan, oli se tulema mitä tahansa. Joo. Ja sen lisäksi eläkeuudistuksessa on pohdinnassa, että pitäisikö meillä olla sitten tämmöinen niin kuin vakautusmekanismi, mitä se tarkoittaa? Joka ottaisi huomioon ikään kuin eläkejärjestelmän rahoituksellisen tasapainon liikahdukset huonompaan tai parempaan suuntaan. Et jos eläkeuudistuksen idea on saada nyt tämä miljardin sopeutus ja pitkälti siitä saataisiin vaikka sieltä sijoitustuottojen parantamisen kautta ja sitten ehkä jotain muuta, mitä ikinä ne onkaan. Jos joku sanoo, että karsitaan nyt vaikka joku palkaton etuus sieltä tai heikennetään jotain sen tyyppistä, joka ei ole niin kuin työhön perustuvaa. Niin vain työ palkitsee. No sitten saataisiin ikään kuin eläkejärjestelmä by and large niin kuin tasapaino. No sitten kun elävä elämä on aina joka vuosi erilainen. Joskus menee palkat huonosti, joskus on inflaation laukkaa, joskus tulee kuraa sijoitustuotoista ja joskus menee juhlavasti. Niin pystytään laskemaan niin kuin eläkejärjestelmälle tasapainoluku. Että miten tämä näyttää niin kuin pitkällä aikavälillä. Jos tasapaino heikkenee, niin automaattinen vakautusmekanismi on sitten ikään kuin sellainen potentiaalinen ratkaisu tämmöisessä tilanteessa, että on joku sääntö, jonka mukaan eläkejärjestelmä sopeuttaa itse itseään. Ja se tapa voi olla siis semmoinen, että siellä niin kuin tilapäisesti maksua muutetaan ylös tai alaspäin. Tai etuutta muutetaan, maksussa olevaa eläke-etuutta tai sen indeksitarkistusta alas tai ylöspäin. Tai sitä tulevaa karttumaa, jota palkansaajilla on, niin kuin, että se on vähän eri vuosina niin kuin eri arvoinen esimerkiksi, että se palkkakerroin, millä sitä tarkistetaan, on eri vuosina niin kuin eri suuruinen. Ikään kuin sillä ajatuksella, että se järjestelmä pidetään tasapainossa. Ruotsissahan tämä on niin kuin se idea siellä maksuperusteisessa järjestelmässä, että sinne laitetaan tietty summa rahaa, joka tulee sitten sen mukaan, mikä palkkasumma on, ja sen perusteella sitten maksetaan eläkkeitä. Jos järjestelmä voi hyvin, niin voidaan eläkkeitä pikkasen niin kuin korottaa enemmän. Jos se voi huonosti, eläkkeitä niin kuin lasketaan tai eläketarkistuksia leikataan. Nyt tätä mietitään, että kannattaako Suomeen ottaa jotain tämän tyyppistä järjestelmää. Siinä on valtava määrä variaatioita, mitä voi niin kuin funtsia. Kyllä, mutta siis tässä ehkä tämä meidän haasto on ehkä, joka ei ollut ihan niin kuin kirkas vielä tänne tultaessa, mutta siis tavallaan näin, että jos niin kuin summaa tätä tilannetta, niin kyllä, siis suomalainen insinööriluonne, mikä ikinä, me ollaan hoidettu tätä meidän eläkejärjestelmää todella hyvin, siinä on nyt haasteita, niihinkin ollaan vastaamassa, tämä ei ole niin kuin tuuliajoilla tämä meidän systeemi. Tässä on niin kuin, riskejä ja ratkaisuja olemassa ja näin, ja se on niin kuin kansainvälisessä vertailussa, niin kustantaa suunnilleen sen saman verran kuin missään muuallakin ja näin. Mutta ehkä tässä niin kuin, se, mitä me peräänkuulutetaan, on se, että kun Suomi on moniongelmallinen maa, tällä hetkellä ollut 15 vuotta ilman kasvua, 15 vuotta ilman tuottavuuden kasvua, 15 vuotta kiihtyvää vaihtotaseen negatiiviseksi muuttumista, YM. Tämä on niin kuin puhuttu siitä, että tämä on niin kuin juna, josta on loppunut paineet kattilasta ja tämä niin kuin etenee vielä niin kuin, liikevoimalla, mutta that's it, täällä ei ole enää mitään veturia vetämässä ja meidän pitäisi niin kuin pelastaa tämä meidän Suomen talous kokonaisuutena, meidän yhteiskunta kokonaisuutena, joka pitää sisällä työperäistä maahanmuuttoa ja pitää sisällä sitä, me saadaan lisää ulkomaisia investointeja tänne ja kasvattaa meidän kilpailukykyä varmistamalla niin kuin yltiömäärää energiaa halvalla ja YM. Niin sitten kun tullaan tähän eläkejärjestelmään, niin koska me tiedetään, että tekemällä sijoitus 70 vuodeksi, niin se tuottaa todella hyvin, niin tämä kysymys kuuluu, että eikö tässä uudistuksessa olisi pitänyt isosti miettiä sitä, että me voitaisiin ottaa sellainen järkälemäinen irtiotto yhdessä sukupolvessa, jolloin niin kuin matkalla sinne sen yhden sukupolven päähän, niin meidän niin kuin, palkkakustannukset Suomessa johtuen siitä, että tämä eläkemaksu, joka on 1/4 koko palkkakustannuksesta, niin lähtee pienenemään. Eikö tämä olisi ollut niin kuin
jonkun asteinen no-braineri. Kun tämä ei ole, siis eläkejärjestelmä on vaikea, kyllä, kaikki kunnioitus siitä, mutta sitten myöskin tietynlainalaisuudet ovat aika helppoja ja niitä ei tarvitse niin kuin pureskella vaikeaksi, kun ei ole sitä. Me tiedetään, että jos sä sijoitat 10 tonnin 100 vuodeksi, niin se on osakemarkkinoille kustannustehokkaasti ympäri palloa, niin se on tuottanut aivan järkelemäisesti tuottoa. Ja koska me tiedetään, että tämä menee näin, niin eikö me voitaisiin Suomi nyt olla se eka maa, joka vetää tämän irtioton kaikista muista tekemällä, siis me hassatte just 8 miljardia johonkin Uniper-seikkailuun, kun mentiin koulusaksalla puhua Saksaa saksalaisten kanssa ja me ei saatu vesivoimaloita eikä ydinvoimaloita, edes niitä siirrettyä Fortumin taseeseen. Me sössittiin Carunan kanssa, me sössittiin elvytyspaketti 6 miljardia jonnekin ja 2 miljardia takaisin ja siis niin kuin näitä miljardeita vaan lentelee ympäri ämpäri ja näin poispäin. Ja tuosta puhutaan vain 1 miljardista nyt, sitten. Niin kuin, tuosta puhutaan 1 miljardista. Missä se tavoitetaso, se ambitio? Ja siis tämä haaste ei ole nyt sua kohtaan, vaan siis niin kuin ylipäätänsä puhutaan tästä eläkejärjestelmästä, niin eikö tässä niin kuin voidaan laittaa nyt lihoiksi lainausmerkeissä Solidiumin varat, sijoittaa ne yhden sukupolven päähän, jolloin siis tämä logiikka siis tämä, nyt syntyy ihmisiä, jokaisen vastasyntyneen suomalaisen osalta korvamerkitään 5 tonnin sijoitus ja jatketaan tätä yksi sukupolvi eteenpäin. Ja sitten kun me tullaan siihen yhden sukupolven päähän, kun se tyyppi, joka syntyi tänään, menee eläkkeelle, niin se on jo rahoitettu sillä 5 tonnin sijoituksella, koska se on kasvanut 450 000 reaalisti siinä vaiheessa. Ja tähän tarkoittaa sitä, että tämä ihminen ei periaatteessa tarvitse rahoittaa sitä omaa eläkettään, koska se on jo tehty. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä eläkemaksu tästä hetkestä yksi sukupolvi eteenpäin tulee tonttiin, joka tarkoittaa sitä, että tämän eläkejärjestelmän uudistuksen seurauksesta suomalainen palkkakustannus, ceteris paribus, kaikki muut asiat ja muuttujat samalla tasolla, niin pienenee 4. Sehän on ihan aivot räjähtää tyyppinen. Se 25 pinnaa, ei se ole mikään luonnonvakio, ja mä oon eri mieltä. Mä oon niin kuin todella vihoissani siitä, että semmoinen on siinä, ja se on niin kuin, se träkää kaikkien palkkakuittiin, ja sitten puhutaan liian vähän, paljon vähemmän kuin veroista. Puhutaan, että hei, verot on korkeat. Okei, ne on progressiiviset, ja ne kasvaa sitten sen mukaan, mitä enemmän ansaitsee ja enemmän tulee näpeille. Mutta pieni- ja keskituloisellekin se on sama. 25 pinnaa lähtee niistä bruttotuloista käytännössä siihen eläkemaksuihin, vaikka se on vähän jemmattu osittain sinne työnantajan puolelle, osittain siihen omaan palkkakuittiin, mutta se pitäisi olla esimerkiksi 15 pinnaa. Tämä on se niin kuin ambitiotaso, ja miten siihen päästä, että me saataisiin alennettua niitä, eikä sillä tavalla, että se uhkaa sitä, että me jossain vaiheessa nostetaan niitä. Ja tämä miten niin kun tämä ei ole mikään avaruustiede-asia, että tämä tiedetään, miten se hoidetaan. Se vaatii sellaisen Solidiumin kokoisen sijoituksen yhdeksi sukupolveksi. Ja sitten kun on ne 200 miljardin työeläkevarat, miten niitä voi sijoittaa? Me ollaan pankki. Me tiedetään, että milloin työeläkeyhtiöt joutuu vakuusvarantohommien takia myymään osakkeita. Sanotaan vaikka vuosien varrella Nokiaa tai Outokumpuun. Ne on dumpannut sinne alimpaan kohtaan. Silloin ne työeläkeyhtiöt on myyntilaidalla, koska heidän pitää myydä. Ei. Heidän pitäisi olla ostolaidalla silloin. Heidän pitäisi tankkaa velkarahalla siihen eläkepottiin niitä osakkeita, olla siellä just siellä toisella kantilla tekemässä käännös. Ja sitten taas, että jos 20 kaveri laittaa nyt niitä omia eläkemaksuja menemään ja ne rahastoidaan, siitä on sanotaan 50 vuotta aikaa siihen, että hän pääsee sitten eläkkeelle. Hänen rahat voitaisiin ostaa niin mikroyrityksiä, niin järjettömällä riskillä käytännössä, siitä ottaa sitä osakeriskiä niin paljon kuin vaan löytyy, eikä puulata näitä kaikki eläkerahoja yhteen ja katsoa siellä, että kuinka paljon me riskiä voidaan ottaa, vaan niin kuin sukupolvi kerrallaan, koska ne vastuuthan tulee vasta sitten nuorelle kaverille 4-50 kuluttua. Ja kuulijoille sellainen, että riski tarkoittaa siis tässä yhteydessä sitä, että se arvo vaihtelee rajusti lyhyellä aikavälillä, mutta pitkässä juoksussa myös tuottaa huomattavasti paremmin. Tämä on niin kuin tämän keskustelun ytimessä. Niin. Joo, mä ton ymmärrän ihan hyvin ja puolisen vuotta sitten, kun meillä oli työeläkeala koolla, niin pidin tämmöisen niin kuin
toimitusjohtajan Palopuheen. katsauksen työeläkealan porukoille ja tästä eläkeuudistuksesta. Mun yksi pointti siinä alussa oli, että uudistus on aina mahdollisuus. Niin. Ja mä halusin sillä herättää sitäkin ajatusta siitä, että meillä pitäisi niin kuin miettiä se, että mikä on niin kuin eläkejärjestelmän tavoitetila siellä 2040-luvulla ja sen jälkeisenä aikana. Mulla on 15 vuoden niin kuin historia tästä työeläkejärjestelmän puolella niin kuin vähän niin kuin eri kulmilta katsonut ja paljon on niin kuin tietysti ollut tekemisissä näiden eläkeuudistusten valmistelun ja vaikutusarvioiden ja laskelmien kanssa, jota me tehdään sitten niin kuin niiden niin kuin uudistusten tueksi. Mutta sitten toisaalta myöskin arviointien, eli tutkimukset sitten jälkeenpäin, että no menikö se niin kuin oli ajatus ja näin poispäin. Ja kyllähän se varmaan pätee niin eläkejärjestelmän uudistuksiin kuin kaikkiin muihinkin uudistuksiin, että me tehdään, ei vaan Suomessa, vaan varmaan joka puolella, missä on demokraattinen päätöksenteko. Uudistuksia pitkälti niin kuin, ikään kuin sille pakon edessä moodilla. Niin. Et nyt meillä on tämä järjestelmä, mutta se ei nyt enää pelitä tällä tavalla tässä vaiheessa, että nyt mitäs me keksitään, että se pelittäisi. Ja tämä on niin kuin se tapa, en tiedä onko se luonnonlaki vai onko se tämmöinen niin poliittisen edustuksellisen demokratian niin kuin yksi ominaispiirre. Se ajattelutapa on kääntynyt niin kuin tähän näin, varsinkin tämän niin kuin, pakon edessä. Niin, koska se reaalitalous ja sitten nämä niin kuin meidän luodut järjestelmät ei tällä hetkellä mene yksin. Eli tulee se, niin kuin, oli se sitten demografinen tai taloudellinen tai toiminnallinen paine niihin järjestelmiin. Sitten niitä lähdetään muokkaamaan ja sitten se tekee kipeätä, eikö niin sanotusti kaikille, jotka ajattelee, että nyt me joudutaan jotenkin luopumaan. Niin, tai muuttamaan. Niin. Muutos on pahasta. Niin, ja kun sä teet muutoksen, niin siellä on aina se riski, että joku saa enemmän kuin toinen. Että tulee tämmöinen niin kuin tulojaollinen kamppailu siitä. No, ja moni uudistus niin kuin kärsii lähtökohtaisesti jo siitä ajattelutavasta, että tämä ei saa maksaa mitään ja kukaan ei saa kärsiä mitään. Ja sitten sä yrität sellaisessa pakkopaidassa tehdä sitä niin kuin transformaatiota. Eläkejärjestelmässä tarkoittaa, että sä teet sitä hitaasti pikkuhiljaa hivuttamalla, niin kuin ne syklit on pitkiä. Kyllä. Eläkejärjestelmässä ne voikin olla silloin, kun sulla on niin kuin lähtökohtaisesti kunnossa oleva systeemi. Niin sitten sä pystyt sitä tekemään niin kuin tällä ajallisesti niin kuin, pidemmällä jänteellä. Mutta se, että niin kuin meidän päättäjät lähtisivät niin kuin ajattelemaan ton tyyppisestä ajattelukulmasta, mitä sä tässä ja tuotte esiin, että asetetaan joku tavoite pitkälle aikavälille, että miten meidän niin kuin eläketurva pitäisi niin kuin hoitaa ja rahoittaa. Ja sitten siinä on ehdotus taustalla, että tämä olisi niin kuin semmoinen yksi potentiaalinen mekanismi, jota hyödynnettäisiin, jotta se rahoituksellinen perusta sen niin kuin saman vastuun hoitamiselle ja saman niin kuin tarpeen hoitamiselle olisi olemassa. Ja että tästä tulisi sitten sen tyyppistä hyötyä, mitä sä tässä tuot esiin, että me voitaisiin niin kuin tätä non-wage costia, eli tämän niin kuin palkkakustannuksen päälle tulevaa niin kuin sosiaaliturvaa kulua niin kuin pienentää, palkkaperusteista niin kuin kulua pienentää. Varmaan niin kuin ajatuksellisesti voisi kuulostaa sellaiselta, että päätöksentekijät niin kuin kiinnostuisi ja tarttuisi. Toinen asia on sitten se, että tarttuuko ne oikeasti. Ja siellä tullaan sitten niin kuin sinne valmiuksien, emootioiden, intressien, tämmöisen maailmaan, joka on sitten niin kuin vähän erilaista kuin mitä sä niin kuin ajattelet vaikka sieltä niin kuin ikään kuin pitkällä ja hyvällä sijoitustietoisuudella ja kokemuksella ja rahoituksen teorian niin kuin ymmärryksellä. Tai mitä mä niin kuin asiantuntijaorganisaatiosta niin kuin katselen, ajattelen. Ja tämä on se varmaan se niin kuin poliittinen vaikeus sitten viime kädessä kuitenkin, niin kuin, että löytyykö päättäjillä niin kuin halua ajatella kauhean pitkälle ja testata omia niin kuin, ajatusmallejaan ja oletusarvojaan. Ja sitten kun ne on kuitenkin esimerkiksi työmarkkinajärjestöt myöskin edustuksellisia järjestöjä, että löytyykö sieltä niin kuin siinä äänestäjäkunnassa, siis sanotaanko vaikka nyt ammattiyhdistysliikkeissä, ikään kuin sellaista tahtotilaa, että lähdetään niin kuin, miettimään niin kuin vähän radikaalimpaa uudistusta.
Pitäisikö se tehdä poliitikot ohi tämän koko työmarkkinaskenen tämä päätös, jotta tässä niin kuin selvästi tuntuu, että mitä valmiutta ei ole. Sä maalailit tämän siihen, että siellä syödään sitä kampaviineriä, kokoustellaan ja tehdään joku pikkujusteerus pienen paineen alla ja sitten se on siinä. Että ei tule tämmöistä isoa uudistusta. Mun mielestä tämä oli hirveän mielenkiintoinen, kun sä sanoitit sellaisen niin kuin mutun, mikä itselläkin on ollut siitä, että mitkä nämä niin kuin realiteetit tällaisen päätöksen aikaansaamiseksi on. Mutta sitten toisaalta niin se voisi miettiä jopa niin, että se tehdään poliittisella päätöksellä, tehdään tällainen poliittisen päätösvallan sisällä olevasta niin kuin massasta, esimerkiksi että nyt tätä Solidium tai joku muu, mistä sitten ikinä otetaan se tarpeeksi monta miljardia, jotka tehdään tällaisena kertainvestointina. Kukaan tuskin pistää hanttiin sille, että nyt tulee lisää rahoitusta pitkässä juoksussa eläkejärjestelmällemme, ja kukaan tuskin nousee siitä barrikaadeille, en tiedä, vaikea käsittää, mutta mikään ei enää yllätä ainakaan mua. Ei. Mutta siis periaatteessa, kun mä kelaan tätä niin mistä tämä niin tällaiset ajatukset ja tekemiset ja niin haastot juurtuu, niin jos katsoo maita, jotka on ollut jossain vaiheessa niin vähän niin kuin lirissä, otetaan joku Singapore tai Irlanti tai joku, niin siellä, onko se sitten just tämän mainitsemasi pakon edessä, niin siellä syntyy sellainen yhteiskuntaymmärrys, että okei, nyt tarvitsee tehdä jotain. No Singapore on ollut vähemmän yhteiskuntaymmärryksen tarpeessa, mutta nyt Irlannissa ehkä kuitenkin. Ja silloin syntyy tällaisia niin kuin rohkeita, selkeitä no-brainer-päätöksiä, jotka sitten kantaa siis todella pitkälle. Että niin kuin Singapore oli niin kuin niin kuin 50 vuotta sitten. Niin vähän niin kuin NATO-päätös Suomessa. Tiedätkö, että yhtäkkiä kun tuli hyvä ehdotus, koko kansa siihen taakse. Kyllähän näitä syntyy, mutta siis tavallaan se, että niin kuin mä näen tämän, niin kuin, kun on näitä kolarivideoita, Euro NCAP kolarivideoita, kun ajetaan erinäisiä autoja ja katsotaan, miten ne menee palasiksi ja miten crash test dummit pyörii siellä sisällä. Onko se Suomi-neito puikossa siinä sellaisessa? Mun sieluni silmillä näen, kun Suomen talous ajetaan nyt tällaista betoniporsaista vastaan ja sieltä on jo puristunut puolet konepellistä kasaan ja tiedetään, että tämä menee ihan lyttyyn. Tämä on niin kuin tällainen slow-mo-elokuva, niin kuin oikeasti sillä tavalla niin kuin 1000 freimiä sekunnissa. Ja haluaisi jotenkin palavasti tuskastuneena, että kun me ollaan niin kuin fiksu väkeä oikeasti, että mitä me oikeasti kinataan tää keskenämme ja että kampitetaan toisiamme, että pitäisi niin kuin uskaltaa nyt rohkeasti tehdä tällaisia irtiottoja vähän sieltä, täältä ja tuolta, että me saataisiin tämä niin kuin tulevaisuuden trajektori, tämä niin kuin kehityssuunta niin kuin käännettyä tällaisesta syöksykierteestä, niin kuin saataisiin ilmaa taas niin kuin siipiä alle ja saataisiin tämä niin kuin tulevaisuus. Niin kuin, Oletko sä messissä? Ootko messissä? niin kuin nousemaan. Ja sen takia se myöskin hirveän, anteeksi, mutta se on niin kuin hirveän mielenkiintoista käydä tällainen keskustelu just ihmisten kanssa, jotka oikeasti tietää, miten tämä menee. Ja mun mielestä sä sanoitit sen todella hyvin. Edelleen mä jätän tämän haaston eloon tässä näin, mutta eläkeyhtiön eloon. No joo, sekin vielä, mutta että niin kuin, tavallaan tällaista niin kuin peräänkuuluttaisi, että tämä palo tulee nyt totta kai siitä, että me ollaan niin kuin ymmärretään pitkäjänteisestä kustannustehokkaasta säästämisestä jotain. Ja tavallaan tämä on ratkaisu aika moneen. Me tuodaan box-homma jotain siihen kuvioon. Joo, ja sitten jos haluatte sitä niin kuin vakavammin, niin sitten sitä niin kuin ajatusta pitää kehitellä ja työstää, ja sitten sitä pitää lähteä myymään sellaisille tahoille, jotka on sitten siinä asemassa, että ne voi niin kuin ostaa sitä. Tarkoitatko, että tähän eläkeuudistukseen, mikä pitäisi tammikuun loppuun mennessä valmistua, niin tähän se ei ehdi? En minä tiedä, miten valmis ajatus teillä on, että sitähän voi tarjoilla siinäkin siis vaihtoehtona, mutta tämä on niinku se kysymys sit viime kädessä, kun aina välillä peräänkuulutetaan, onko Suomella visio, siis niinku mikä on niinku se Suomen tie. Singaporella uskoisin, että on, ja Irlannillakin varmasti on mietitty sitä niinku muutosta, että mitä ne tekee. Ja, ne on niin just näin, mutta että silloin aikana, mutta ne on niinku tietysti
kovin erilaisissa paikoissa täällä niin kuin pallolla kuin tämä perifeerinen Suomi, jonka niin kuin, mutta ne on kyllä periferiaita. No joo, Irlanti on englanninkielinen ja Englannin ja USA välissä ja kaikkea tällaista on sillä niin kuin jotakin periferistä, Euroopan periferiasta huolimatta globaalia niin kuin, hyötyä siitä omasta meillä oli Nokia asetelmasta ja jossain kielestä. vaiheessa. No joo, mutta et löytyykö eduskunnasta ikään kuin sellainen yhteinen tahtotila? Nythän me ollaan nähty, kun hallituskaudet vaihtuu, niin politiikka vaihtuu. Mä katselen sitä niin kuin vaikka eläkepolitiikan näkökulmasta. Nyt tässä on keskusteltu, että onko eläkkeet mukana leikkaustalkoissa vai ei. No mennäpä siihen. Edellisessä hallituksessa Antti Rinne halusi nettona nostaa eläkkeitä 100 eurolla, lähti ensimmäisenä vuonna jo kansaneläkkeet korjaamaan niin kuin ylöspäin. Sitä ennen oli Sipilä, joka jäädytti eläkeindeksejä, että nyt säästetään täältä näin. Tämä meidän demokraattinen systeemihän on vähän tällainen, että kun hallitukset vaihtuu, niin suunta muuttuu. Ja se on todella sääli. Se on niin kuin 2-3 vuotta mennään niin kuin johonkin suuntaan, sitten 3. ja 4. vuosi himmaillaan joku seuraava eduskuntavaali on tulos. Et tähän niin kuin eläkejärjestelmätransformaatiota, jota te tässä nyt niin kuin ajattelette, että I feel your pain. Että tämä olisi niin kuin fiksu, niin mikä olisi se niin kuin mekanismi, jossa tällainen niin kuin pitkäjänteinen politiikka ja iso rakenteellinen uudistus oikeasti tapahtuisi, ottaa huomioon, että meidän poliittinen järjestelmä todennäköisesti olisi erimielinen siitä, että tarvitaanko tällaista ja millainen se pitäisi olla ja tiedätkö, miten se menisi ja mitä kaikkea pitää huomioida. Se olisi kaikille sama eläke. Mä luulen, että se niin kuin, voisi hyvinkin mennä läpi. Tai sitten työmarkkinajärjestöt, jotka nyt neuvottelee, niin kuin heidän ensimmäinen kysymys on what's in it for me tyyppinen, että mitä me tästä hyödytään tai meidän niin kuin kannattajakunta ja näin poispäin. Ja sitä sulla oli se argumentti, että hyödytte sillä, että se on niin kuin eläketurva hoituu, mutta halvemmalla. Että sitten siinä on nyt ehkä joku koukku, jolla sitten voi lähestyä, jos se on niin kuin fiksu ja loppuun saakka mietitty. Mä luulen, että meidän täytyy nyt tässä haastattelun lopuksi vielä siirtyä siihen vikaan päätyyn. Eli nyt kun on porukka eläkkeellä jo, niillä on se tietty etuus, minkä ne saa siellä. Kehysriihi on ensi viikolla. Siellä on listalla ainakin ideana ollut, että jonkunnäköisiä leikkauksia eläkkeisiin, joko lisäverojen tai sitä ehkä, että siihen siirretään vähemmän rahaa tai jotain muuta. Onko mitään ehdotusta, mitä siellä voisi tästä nyt tehdä, koska nyt valtiotalouden alijäämä on akuutti, jotain pitää tehdä nyt tänään 2024. Ja kerro vielä, miksi ylipäätänsä, miten tämä liittyy valtiontalouteen, koska eikö tämä ollut palkkarahoitteinen? Kun joskus sanottu vielä, että nauttii omaisuuden suojaa perustuslain puolesta, että pitääkö se edes paikkansa? No niin, nyt tuli jo monta kysymystä. Riihi ja sitten rahoitus ja sitten tämä omaisuuden suoja. Vai sanotko riihi, että näpit irti? No siis niin kuin tuossa totesin äsken, että työeläkejärjestelmän rahoitus on tällä hetkellä kunnossa, että tavallaan niin kuin työeläkejärjestelmän nykyisen toiminnan näkökulmasta ei ole mitään välttämätöntä pakkoa tehdä tällaista. Eli sieltä voidaan nipistää rahaa sitten? Se mikä raha siellä on, niin on meidän tuleviin eläkkeisiin, teidän ja minun, jotka olemme joskus siirtymässä ja kuulijoidenkin. Eli tavallaan siellä ei ole ylimääräistä nipistettävää, kun kaikki on laskettu sillä lailla, että tämä systeemi ja sen vastuut hoidetaan. Jos otetaan nykyiseltä eläkeläisiltä, että ei siirretä ihan niin paljon rahaa heille. Sitten tullaan tähän rahoitukseen, että miksi se nyt on ylipäätään täällä keskusteluissa. Niin kuin siinä on varmaan niin kuin 3 tapaa ajatella sitä noin niin kuin rahoituksen näkökulmasta. Yksi on niin kuin valtiontalouden tila. Se tulo ja meno on karmea epäsuhta, kun siellä on se noin 12 miljardin käppi, jota velalla hoidetaan tällä hetkellä. Niin valtiolla on intressi tietysti pienentää omaa eläkemenoaan. Ja sen se pystyisi tekemään indeksejä leikkaamalla. Ja se vaikuttaisi koko julkisen sektorin vastuulla oleviin eläkemenoihin. Jos Kevan eläkemenokunta hyvinvointialueella pienenee, niin kai siellä sitten voi ajatella, että siellä puolella ehkä on sitten maksun alennusvaraa ja se hyöty voidaan käyttää sitten vaikka sinne sote-henkilöstön niin kuin palkkakuluihin, joihin nyt niin kuin mietitään, että mistä ihmeestä se rahoitetaan. Onko tämä no-brainer sun mielestä? Mutta yksityisellä sektorilla eihän se niin mene, että jos yksityisen sektorin työeläkeyhtiöiden maksamia työeläkkeitä leikataan,
niin no, ne eläkkeensaajat, joilla on sitä yksityisen sektorin eläkeoikeutta, sitten saa vähemmän tai heidän eläkettä ei koroteta sillä indeksitarkistuksella. On pienempi eläkemeno, mutta kun se yksityisen sektorin rahoitustilanne on se, että on sen pitkän aikavälin niin kuin hienoinen nousupaine, ei kannata lähteä laskemaan maksua. En uskoisi, että työeläkevakuutusyhtiöt tai työmarkkinajärjestöt hakisivat alempaa maksua sen takia. Ja valtion näkökulmasta se sitten tarkoittaa, että okei, kun maksetaan niin kuin pienempiä eläkkeitä tai ne niin kuin indeksikorotukset, kun jätetään tekemät, niin se yksityiseltä sektorilta saaduista eläketuloista jää sitten vähemmän verotuloa käteen. Et sen takia se niin kuin hyötysuhde valtiontalouden näkökulmasta ei ole paras mahdollinen, on se varmasti plusmerkkinen. Mutta se ei ole lineaarinen eikä merkittävä. Niin. No sitten toinen juttu on niin kuin julkinen talous. Siihenhän lasketaan sitten ei vaan valtio, vaan myös kunnat, hyvinvointialueet ja sosiaaliturvarahastot, eli myös tämä työeläkesektori. Siitä näkökulmasta, kun katsotaan sieltä EUn niin kuin, julkisen talouden alijäämäsäännöistä, niin tämän tyyppinen sopeutus, vaikka nyt sitten eläkeindeksi, joku jäädytys tai jonkinlainen leikkaus, niin kyllähän se niin kuin julkisen talouden alijäämään vaikuttaa. Ja sitten on se taas se julkisen talouden kestävyysvaje, joka on niin kuin kolmas näkökulma tässä, että pitkän aikavälin ikään kuin balanssi tässä vastuiden ja varojen ja käytettävissä olevien resurssien niin kuin tasapaino. No mitä sitten oli toinen vaihtoehto, oli se, että jos ei indeksejä leikata, niin eläkeläisille joku raippavero. Niin, toimisiko se paremmin sitten? No se niin kuin verotuksen kautta hoitaminen on niin kuin sillä lailla ehkä potentiaalinen keino niin kuin miettiä sitä, koska sinänsä pystyt miettimään sitä tulojaollista aspektia, joka nyt on ilmiselvästi aina kaikissa poliittisissa päätöksissä kauhean tärkeä näkökulma. Ja sitten toinen juttu siinä niin kuin verotuksen puolella on se, että sitten sulla on niin kuin muutkin tulot kuin se työeläketulo siinä kohteena. Mutta sitten kun tällä hallituksella nyt on se ajatus, että mielellään niin kuin ei verotuksen kautta niin kuin tasapainotusta hoidettaisi, niin se on sitten vähän niin kuin ei mielellään go. Tästä tuli todella niin hyvin ja tiivistetysti tämä niin kuin päätöksenteon ongelmallisuus. Että kun se ulkoa näyttää siltä, että mitä helvettiä, leikataan kuluja, niin tässä se mun mielestä kiteytyy tosi hyvin se, että se ei ole niin kuin binääristä tai suoraviivasta, koska jos sä leikkaat jostain, niin se on jostain toisesta pois ja sitten verotulot vähenee ja ympäri mennään ja takas tullaan ja mikään ei muutu. Et se on niin kuin se on vaikeaa. No mikä se on suositus? Sanot sä, että näpit irti kokonaan eläkkeestä vai että jos pitää mennä johonkin, niin menkää tähän suuntaan? No pääministeri jo taisi eilen iltapäivällä ilmoittaa, että eläkejärjestelmää ei tässä nyt tulla puuttumaan. Että se on, näyttää siltä, että tämä ratkaisu on jo poliittisesti siellä hallituksen piirissä tehty. Eläkejärjestelmän niin kuin, sopeutusta siellä on katsottu varmasti niin kuin just tämän indeksijäädytyksen ja sitten muiden mahdollisten keinojen kautta. Varmaan myös se verotusta mietitty niin kuin eläkkeensaajien osalta, ylipäätään tuloverotuksen niin kuin rakenteita ja tasoja ja näin poispäin. Mutta näyttää siltä, että siitä on jo päätös, tuskin nyt se voisi tässä niin kuin muutaman päivän sisällä enää pyörtää, jos pääministeri eilen sanoi, että eläkejärjestelmää ei kosketa. Ja se perustelu oli se, että käynnissä on eläkeuudistusta koskevat neuvottelut. Eli tavallaan tässä niin kuin se valtionhuoli on niin kuin akuutti tässä ja nyt tasapaino tai sen epäsuhdan parantaminen. Ja sitten kuitenkin, kun puhutaan eläkejärjestelmästä, niin meillä pitäisi olla pitkäjänteinen ja niin kuin luottamusta herättävä toimintamalli tässä taustalla. Ja siinä mielessä musta on parempi niin, ettei tehdä niin kuin hätiköityä niin kuin hätäratkaisua, joka tuo niin kuin poukkoilua tähän Suomen niin kuin eläkejärjestelmän hoitamiseen, vaan mielellään tehtäisiin sitä niin kuin pidemmällä aikavälillä. Sitten vielä vikaksi kysymykseksi. Nyt kello juoksee niin paljon, että tämä on pakko katkaista, vaikka tähän törkeä mielenkiintoinen keskustelu. Kyllä. Tämä omaisuuden suoja, maksussa olevat eläkkeet, nauttivatko ne omaisuuden suojaa vai pystyykö niitä leikata tarpeen tulla? Nyt pitää olla kaikki keinot käytettävissä tähän eläkeuudistukseen.
No joo, varmaan se sielläkin on niin kuin mietittävänä siellä eläkeuudistuksessa, että mitenkä sen kanssa sitten pitäisi toimia, varsinkin jos jotain tasapainomekanismia, tämmöistä automaattista vakautta ja niin kuin mietitään. Eli se, niin kuin, että huonoina aikoina voidaan heikentää ja parempana aikana sitten parantaa esimerkiksi, jos eläkkeet olisi siinä niin kuin yhtenä kohteena. No meidän perustuslain tulkinta on se tavallaan, että palkansaaja on niin kuin luopunut omasta palkastaan silloin työuran aikana. Se on niin kuin ikään kuin tallettanut sen niin kuin vakuutusmaksun. Se on hänen palkkarahansa ikään kuin siitä kulmasta katsottuna. Ja kun hän on eläkkeellä, niin hän saa sen aikanaan maksamaansa niin kuin vakuutusmaksun eläkkeen muodossa takaisin. Joskus käytettiin tästä termiä jälkipalkka, että eläke on niin kuin jälkipalkka. Joo. Ja perustuslain tulkinta on ollut silloin, että kun tämä on tämmöinen korvamerkitty niin kuin tulonsiirto elinkaarella, sitä se on valtaosin. 3/4 tästä koko rahaliikenteestä eläkejärjestelmästä on tulonsiirto elinkaarella, ei eri sosiaaliryhmien välillä. Niin se on ikään kuin ihmisen omaa rahaa, jota ei käy pois ottaminen. Mutta indeksitarkistus taas ei ole ansaittua eläkeoikeutta. Eli siihen voidaan puuttua. Eli indeksiin voidaan puuttua ja siihen on puututtu ja sitä niin kuin sääntöäkin on rukattu. Tulevia eläkeoikeuksia voidaan myös muuttaa, mutta jo karttuneita ja maksussa olevia, niin kuin siihen pätee tämä omaisuuden suoja. Se rajapiste on se, kun sä pääset eläkkeelle, niin sitten se on maksussa ja se on sen omaisuuden suojan puitteissa tällä hetken tulkinnalla, mutta niin kauan kun sä oot siellä maksupuolella, niin voi olla, että sun maksuehdot kirjoitetaan täysin uusiksi. Joo, just näin, että tuleviin pätee sitten joku uusi laki, joka kirjoitetaan ja sen mukaan sitten mennään. Mutta tämä tulkinta, kun mä sanoin, että meillä on tähän kuolevuuteen liittyen tämä elinaikakerroin. Musta se on niin kuin jännä, siis sitä ei niin kuin silloin aikana omaisuuden suojan näkökulmasta niin kuin, nähty ongelmalliseksi. Sehän nimenomaan leikkaa alkavaa eläkettä. Kun mä sanoin, että oli se laskusääntö, että ansiot kertaa 1,5%, mikä se nyt silloin vaikka oli vähän erilainen sääntö, mutta kuitenkin, niin siihen lisättiin tämä kerroin. Eli se alkava vanhuuseläke sen takia, että sen pitää kestää pidemmälle, niin sitä pienennettiin sitä kuukausiannostusta niin sanotusti. Niin sitä ei nähty niin kuin ongelmalliseksi asiaksi, vaikka sun niin kuin kuukausieläkkeen taso siinä muuttuu. No, mutta sillähän se periaatteessa lähtee siitä, että sä saat ne rahat kuitenkin, mutta ne jaetaan vaan useammalle vuodelle. Joo, mutta ikään kuin periaate muuttuu. Kyllä. Siis siinä uudistuksessa. Toisaalta... Ja erittäin merkityksellinen työeläkejärjestelmän rahoituksellisen kestävyyden kannalta. Todella merkityksellinen. 70-luvulla syntyneelle se tarkoittaa sitä, että noin 10% pienempi on se maksuun tuleva kuukausieläke tämän elinaikakertoimen vaikutuksen takia. Toisaalta. Mutta se riittää sitten pitemmälle. Toisaalta tässä on niin kun, tähän periaatteeseen nähden, niin se on vähän hassu, koska jos sä kuolet sun eläke sinä päivänä, kun sä oot jäämässä eläkkeelle, niin sun kaikki eläkerahat jää saamatta. Sä et vaan niin kuin enää siitä silloin huolehdi itse, että sukulaiset voi ehkä huolehtia siitä, mutta sitten meillä on tämä perhe-eläkeoikeus, jossa on niin kuin lesken eläke ja lapsen eläke, eli se edun jättäjän eläkeoikeus jaetaan sitten niin kuin jäljelle jääneille perheenjäsenille. Tuleeko se täysimääräisesti sieltä läpi? No sieltä katsotaan sitten se niin kuin, lesken taloudellinen asema. Niin. Eli jos leski ei ole niin kuin ansainnut itselleen niin kuin kohtuullista järkevän kokoista eläkettä, niin sitten hyödynnetään se edunjättäjän niin kuin eläkeoikeutta ja pidetään sitä lesken laskennallista elintasoa. Mutta jos hänkin on niin kuin ollut hyvä tuloinen, niin sitten se menee niin kuin just katoaa tuhkana tuleen. Koska silloin lesken taloudellinen asema ei muutu. Niin. Hänen oma eläkkeensä paikkaa huolehtii niin kuin siitä hänen toimeentulosta ihan samalla tavalla kuin jos siellä olisi ollut puoliso siinä taloudessa. Mutta tähän äskeiseen periaatteeseen niin kuin pohjautuu, että se, että kun sä oot maksanut niitä eläkemaksuja ja sitten kun sä tulet eläkkeelle, niin se kuuluu saada se eläke, niin sitten yhtä lailla niin se on vähän hassua, että jos sä sitten kuolet, kupsahdat niin kuin heti tai muutaman vuoden jälkeen, niin periaatteessa jos se olisi yksityinen eläkevakuutus, niin perilliset sais sen koko kertyneen potin ja voisi jakaa sen keskenään. Joo, ja tässä tapauksessa nyt haihtuu vähän niin kuin valtion pohjattomaan kassaan. Ei se mene valtiokassaan, vaan se menee niin kuin niille eläville eläke-edunsaajille,
Ja tarkoittaa sitä, että se maksutaso ei ole niin korkea kuin, että jos sitä aina jaettaisiin pois. Sen takia yksityinen eläkevakuutushan tulee kalliimmaksi. Kui? No, jos sä nyt ajattelet sitä, että tämä niin kuin perintö, joka siitä niin kuin maksetuista, niin, siis, että jaetaanko se vai ei. Jos ei sitä jaeta niin kuin sukulaisille perintönä, niin sehän jää eläkejärjestelmän rahoitukselliseksi hyödyksi, jonka takia maksutasoa ei tarvitse pitää niin korkeana kuin yksityisellä toisaalta toimijalla. Sitä maksutasoa ei tarvitse pitää niin korkealla sen takia, että se on 100% rahastoitu, eli se tuottaa korkoa korolle. No joo, sitten tullaan taas tähän niin kuin, taas ikään kuin siihen tekniikkaan, että mikä se rahoitustekniikka on, että onko siellä maksuja vai rahoitusta. Niin, jätetään nämä cliffhangeriksi siihen jatko-osaan, mikä me ehkä joudutaan tekemään, varsinkin kun kuulijat on ihan kuumana ja laittaa palautetta, #rahapodi@nuude.fi. Hei, iso kiitos Mikko Kautto, Eläketurvakeskus, toimitusjohtaja. Tämä oli todella antoisa keskustelu. Kyllä. Me opittiin tässä. Toivottavasti sinäkin opit meiltä jotain. Epäilen, mutta ehkä eläkepäivilläsi mietit tätä haastattelua, että sielläkin tuli käytyä. Joo, kiitos kutsusta. Mä ajattelin etukäteen, että tässä on tilaisuus puolintoisin oppia ja ennen kaikkea, jos kuulijat, katselijat sais vähän niin kuin paremman kuvaa niin kuin siitä, että minkälaisia näkökulmia tähän eläkejärjestelmäänkin liittyy. Niin. No niin. Kiitos kutsusta. Kiitos kun tulit. Joo. Todella hyvä keskustelu. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.